Mä oon 5 kautta ollut Pittsburgh Penguinsin GM:nä. Ja 5 kautta kausi on päättynyt pettymykseen. Siis tää on ollut aivan katastrofi. Korppikotka saman tien, iso kiitos euron lahjoituksesta. Me simuloidaan nyt varaustilaisuuteen, me ollaan 5-6 kauden kesässä. Ja yleensähän mun franchise-modit on päättynyt jo 5 kauden jälkeen, mut tänä vuonna, tai tässä Pittsburgh franchises mennään 10 kautta onneksi, koska se olisi aivan täys katastrofi lopettaa tää franchise nyt. Ja okei, tässä on tämän vuoden draft classi ensinnäkin, mutta ennen kuin mennään tähän, mä lupaan teille, 6. kaudella me mennään playoffeihin, tai siis Tabasco shot. Mä lupaan teille. Tää on nyt se, mitä tapahtuu. Koska siis ei voi mennä 5 kautta joukkueen GM:nä. Tultiin isolla puheella sisään niin, että me ei päästä playoffeihin. Niin tällä mennään. Ja tää on muuten hauska. Tälle vuodelle, kun mulla ei ole draft-pikkejä, mulla on mun mielestä vaan 3., 4., 5. ja 6. rundipikit, niin nyt tälle vuodelle on tullut scoutit tehnyt duunia. Mä vähän liian myöhään hiffasin nää scouttaamisen hienoudet. Siellä oli 1 huippupelaaja, mutta tässä vaiheessa 5 kauden jälkeenhän noi on jo generoitui prospekteja, niin noista ei voi kauheasti, noissa ei kauheasti vielä niinku, ei osaa sanoa se enempää. Mutta lopettaneet pelaajat. John Tavares lopettaa Torontosta. Giroux, Ben. Muuten vieläkään ei ole Crosby tai Erik Karlsson lopettanut. No itse asiassa siellä Erik Karlsson on lopettanut. Hershey Bearsis AHL putos. Mutta voitte Stanley Capital. Siis Karlsson on varmaan iloinen, että me vaihdettiin se Pensistä veke. Mutta Crosby ei ole vieläkään lähtenyt. Ja täytyy kyllä sanoa, että mä yleisesti mua vähän harmittaa se, että mä myin Crosbyn, koska Crosby voisi vieläkin olla tässä jengissä. Mä luulen, että jos Crosby olisi täällä, niin me oltaisiin ainakin kerran päästy playoffeihin. Mutta hei, nyt on katseet kohti tulevaisuutta. Kaikki nämä papat on unohdettu ja nyt mennään draftiin kohti. Näytän kohta teille mun joukkueen, jos ette muista. Mutta viime jakson lopussa, sitä nyt on pari viikkoa, kun oli viimeinen jakso, koska mä olin kipeä viime viikolla, niin ei saatu tehtyä. Mutta viime jakson lopussa New Jersey Devilsillä me huomattiin, että siellä oli yksi iso kiho nyt tulos vapaaksi pelaajaksi. Ja mä luulen, että Rangers ehkä saattaisi. Iso seteli! Come on! Come on. Kiitos Rally Team Laakso 12 eurosta. Iso seteli. Jack Hughes on tulossa vapaaksi pelaajaksi. Kattokaa, 29-vuotias huippupelaaja. Ja sen trade-arvo on ihan minimissä, koska mä luulen, että Hughes haluaa lähteä Devilsistä. Joten nyt meillä olisi, ennen kuin Hughes on free agentti, tämän draftin jälkeen, meillä olisi 6 päiväksi tällä vaihtoarvolla mahdollisuus solmia sen oikeudet. Katsotaan, etitään kauppoja, ja täällä on muuten saman tie. Täällä on 2 kauppaa, mitä Devils olisi valmis hyväksyä Jack Hughesista. Eklund Kotkaniemi Bros. Tai Kemmel Horkov Kotkaniemi. Terve! Okei, mietitään nyt. Eklundin mä haluan myydä. Mä haluan pitää Eklundin veljekset kimpassa. Meillä ei ole iso identiteetti tässä jengissä vielä, koska ei me ole päästy playoffeihin. Vaikea rakentaa mitään identiteettiä silloin. Meillä on vaan paska identiteetti. Mulla on vähän vielä flussaa, mutta suhtkot hyvin mennään. Mutta siis Hughesista Kemmel, Horkov ja Kotkaniemi, sitä on ihan käsittämättömän vähän. Mutta tätä mä just meinaan tällä, että selkeästi Hughes on sanonut Devilsille, että se haluaa lähteä sieltä. Joten nyt tohon olisi paikka iskeä. Kemmel teki 50 pistettä viime kaudella täällä joukkueessa. Horkov, kukas tää oli? 23-vuotias top 9 potentiaalipelaaja. Ja Kotkaniemihan on nyt pelannut aivan päin perset täällä näin. Kotkaniemi faija on kyllä kanavan legenda. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Ei kun toi ei itse asiassa ollut Kotkaniemi. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Toi on Kotkaniemi faija. Okei, Kotkaniemihan on siis ihan kauhea. Silloin tää franchise mennyt ihan samalla kuin se IRL NHL-ura, et ei ole missään vaiheessa elänyt sen potentiaalia. Se on Pittsburghissa pelannut 2 kautta sut huonoilla tehoilla. Tää olisi aika hyvä trade. Siis se toinen valinta oli Devilsin puolelta laittaa tää Eklundi tähän. Mutta Victor Eklundi, edelleen vaikka Eklund ei ole mikään ihan paras ollut täällä, se on 4 kautta pelannut jo penssissä, kuitenkin fanit tykkää siitä, 67 pistettä ekalla kaudella, ja sen Broidi pelaa täällä. Eklundit on vähän niinku Sedinit vähän huonommalla menestyksellä. Ja kattokaa muuten Lane Hudson, terve, se vaihtoarvo on noussut ihan sikana. Mehän vaihtiin Hudsoni, en muista täsmälleen, kun siitä on jo viime jaksosta jo 2 viikkoa aikaa. Mutta oliko Scheiferia ykköskierroksen varaus? Niin perhana Hudsonin vaihtoarvo nousi ihan sikana.
Nice. Aho täällä. Tässä on tosiaan mun joukkue. Tää on tämmönen aika nuori skandi-jengi. Niin tässä on 2 minuuttia aikaa per vaihto tehdä toi. Joo, tehdään noin. Missä ihmeessä Hudson tuli? Hudson tuli siis viime kauden playoff-viivalla. Ja niin kuin tuli Byfieldikin. Käydään se kohta läpi. Toi oli muuten väärä Hughes. Mutta tää Jack Hughes, tää nyt tulee väkisin tähän jengiin, koska itse asiassa mä tekisin varmaan tän treidin, mutta mä käyn vielä yrittää vähän muokkaa tätä. Jostain sais läpi. Eli Kemmel, Horkov, Kotkaniemi, katsotaan. Ongelma on se, että mulla on siis tämmönen tosi aika nuorekas tämmönen skandihyökkäys. Sit pari pohjois-amerikkalaista niinku Hudsoni, TMS, Byfield on itse asiassa free agentti. Sama tilanne kuin Hughesillä. Sen 16 millin soppari loppuu tähän kesään. Sillä ei mitään vaihtoarvoa. Mä yritän kyllä ehdottomasti sainaa Byfieldin tulevaisuudella. Me melkein päästiin playoffeihin ton Byfieldin takia. Mutta mulla on tosi paljon leftejä. Eli mä en halua silleen luopua tosta Kemmelistä. Mä katon, jos mä saisin Kemmelin vaihdettua johonkin muuhun kuin tohon Hughesiin. Mutta kyllähän toikin trade nyt mä hyväksyisin ihan any day. Mulla ei oo kyllä ketään muita, kello on vaihtoarvoa niinku yhtään. Mä testailen ihan läpään. Mä heitän Ungersörmin tähän ja katon voiko tää mennä läpi, koska tuolla Hughesille ei ihan hirveästi ollut vaihtoarvoa. Ei tosiaankaan aio luopua, okei. Mä heitän vielä tähän Ungersörmiä 3. Mä en haluis oikein luopua tosta Kemmelistä. Mä heitän vielä 4 tohon päälle. Näillä ei ole kyllä mitään vaihtoarvoa 3 ja 4. Ei mene. Okei. Kyllä mä äijät luulen, että me hyväksytään toi Kemmel-trade. Mä mieluummin luovun Kemmelistä kuin tosta. Mä mieluummin luon mun Kemmelistä kuin tosta Eklundista, että sillä mennään. Mut Jack Hughes, me vihdoinkin 5 kautsia kesti, mutta me saatiin nyt franchise-pelaaja. Eli Hughes, Kemmeliin, Horkoffiin ja Kotkaniemeen. Aika pienellä luopu Devils kyllä, täytyy sanoa. Jack Hughesista. 30-vuotias primis oleva franchise-pelaaja. Mutta hei, ehkä tää oli Mitch Marner-tilanne Devilsille. Jos on oikeasti sanonut, jos on Hughes sanonut, että ei jatka organisaatiossa, niin kuin Marner sanoi, tai Marner ja Toronto sopii, että se ei jatka siellä, niin sit pitää tyytyä vähän pienempään. Mutta mennään meidän valintaan 3. kierrokselle. Ja täällä on, vaikka mun scoutit on tehnyt parempaa työtä, niin ei täällä kyllä mitään ihan tykkipelaajia oo scoutattu. Top 9 hyökkäjiä pienellä potentiaalilla olisi, jotka olisi ihan hyvä 3. rundille. Aloittava veskari olisi. Mä luulen, että aloittava veskari on varmaan paras niin kuin vaihtoarvo. Toi on varmaan aloittava veskari näin. Mut noin, toi Jack Hughes on kyllä iso, mutta meidän pitää muovaa tätä jengiä, koska meillä on Eklundit, Aho, Byfieldi, Hughes. Meillä on niinku samalle tontille ns todella paljon pelaajia. Niin meidän nyt pitää miettiä, että miten me saadaan rakennettua tosta semmonen järkevä yhdessä toimiva nippu. Mä katon vielä tän 4. kierroksen. Top 9 hyökkääjä pienellä potentiaalilla. No toi on itse asiassa aika hyvä. Otetaan toi tosta. Kyllä tää auttaa tätä draftia, että mulla on scouttiduunia vähän tehty, niin mä pystyn pikkasen fiksummin varaan näitä pelaajia. Iso V. Chatti tykkää, fanit tykkää, vihdoinkin. Hei, fanit on positiivisia. Fanit on heittänyt mua kyllä dösaalle jo monta kautta ja Eki-auto on kuulunut 1 kertaa. Viime jaksohan oli ihan täys sekoilu. Voidaan palaa siihen, kun tehdään soppareita, mutta siis ihan... Mulla on niinku itekin ihan aivosumus, mitä siinä jaksossa tapahtui. Mulla oli niinku niin huurussa kaikkeen. Mä tein ihan käsittämättömiä diilejä. Mulla ei oo siis loppu franchise-modissa 1. roundin pikkiä. Eli 3-5han tää franchise loppuu, niin sovitaan, että mä en näitä 3-5 draftin pikkejä voi enää vaihtaa. Se on niinku se diili, minkä mä haluan tehdä itteni kanssa, että silloin kun mä lähden penssistä, niin mä en voi tehdä enää tradeja siitä pidemmälle, koska pitää sille tulevalle GM:lle sitä antaa ne oikeudet. Eli mulla on niinku siis hyvin kyllä pikkejä loppu franchiseiksi, mutta mulla ei vaan mitään ykkösiä. Mä oon kaikki mun ykköset vaihtanut veke käytännössä. Et se on niinku tilanne. Se on niinku tilanne tällä hetkellä. Mutta mulla on 6 ja 7 jäljellä. Mä annan, toi tietokone on välillä hakenut mulle ihan hyviä hakuja, niin mä annan 6 ja 7 rundin niin tuon tietokoneen apulais GM jopa valita. Eikö sulla mennyt siihen Byfieldiin vai Hudsonin 4-1? En mä muista, mutta mä en muista. Lehkosenkin taisi mennä 1. Siis ihan voitte katsoa viime jakson siis. Mulla oli, se oli varmaan niinku vihasin GM, versio, mitä te tuutte musta näkee. Ja typerin. Oli niin käsittämättömiä diilejä, että mä oon niinku unohtanut ne. Mä oon niinku unohtanut ne diilit. Mutta eikö se ole niinku hyvän GM-merkki, että sä unohdat ne sun paskatreidit? Alright. Drafti vedetty, mennään päivällä eteenpäin. Pari valmentajasopimukset on päättynyt. Uusi taas noin. Ja nyt tulee mielenkiintoinen kesä. Mä tosiaan lupaan teille tänne playoff-paikan tai mä otan tabasco-shotin ja muutenkin masentaa.
niin playoffien missaaminen ei ole vaihtoehto. Näin. Huttia tulee huomenna. Aksel Sandin Pellikkä ja Petteri Rimpinen on vapaita pelaajia. Muuten IRL:ssä mä rakastan Aksel Sandin Pellikkä. Mä oon sanonut aina, että se on 2023 paras. Siis vaikka oli Bedardin drafti, se on paras pelaaja siitä draftista. Uskokaa, pari vuotta se äijä tulee olla ihan crazy. Se on tehnyt jo NHL-debutin tänä vuonna. Saanut paikan tosta Detroitin jengistä. Musta se on ihan sairas potentiaalisia äijäs. Ihan niin kuin omaa silmätestillä. Mutta tässä on nyt joukkojen tilanne. Meillä on palkkakattoa 49 miljoonaa. Ja se menee kyllä tosi nopeasti, koska Jack Hughesille pitää tehdä diili. Mä en halua tietää paljon se pyytää. Byfieldille pitää tehdä diili. Sitten, jos me katsotaan meidän hyökkäjätilannetta ylipäätään, niin mietitään niin kuin 2 ekaa kenttää ensi kaudelle. Hughes, Eklund, Aho, Byfieldi. Toinen Eklundi ja olisiko se Lehkonen sitten. Mutta 6 leftiä. Ja kaikki on vähän niinku tämmösiä pelirakentajia, jos me ei puhuta Byfieldistä. Se on voimahyökkääjä. Mutta kaikki, ja Lehkonen, hyvä työmyyrä. Mutta Eklundit, Aho ja Hughes on kaikki tosi samanlaisia pelaajia. Niin mitä me tehdään näille? Oikeesti. Mä en edelleen halua rikkoa Eklundin veljeksiä. Siinä on fiilistä. Ja Sebastian Aho siis Matthewsin kanssa on ollut aina mun lempipelaaja. Se olisi varmaan fiksuinta myydä Aho oikeasti tästä Hughesin tieltä pois. Mutta mulla ei mun riitä muna siihen. Siis ei riitä muna siihen. Siis mä tykkään Ahosta sen verran, että se ei ole lähdössä tästä jengistä. Joukkueen kapteeni. Mä en vaan niinku, jotain pelaajia mä en vaan voi vaihtaa. Aho on yksi semmonen. Hughes, täys kiinnostus tähän seuraa. Kattokaa nyt tää. Come on Hughes. Mä sytyn. Annetaan siellä lauseke, koska Hughesen tulee olemaan tämän jengin nyt superstara. Oli loistavaa saada toi Hughes. Mut mun olisi niinku, toi on semmonen juttu, mitä mun pitäisi tehdä, olisi pitänyt älyttää aikaisemmin. Eli draftis kattoo, ketkä pelaajat on tulossa free agenteiksi ja yrittää hommaa niitä, koska niitä saa niin paljon helpommalla. Eli otetaan tohon 12 milliä. Patrick Laine jengi. Kyllä Patrick Laine NHL-ura on tässä pelissä ja IRL:ssä molemmissa ihan nähty. Otas 12 mitä se voisi hyväksyä? 12,3. Toi on aika reilu Hughes. Mun mielestä toi on win-win molemmille organisaatiolle ja pelaajalle. Tuntuu, että tässä on vähän maalintekijöitä. Ja pelityyli vaikuttaa siihen paljon, kun ne tekee maaleja. Kyllä. Byfield, kattokaa nyt. Siis viime kaudella, kun me hommattiin Lehkonen ja Byfield trade deadlineilla, niin jengi rupesi suorittaa. Byfield oli ihan uskomaton, 15 pistettä 20 peliä. Tämä on tämmönen iso härkä, mitä me tarvitaan tuonne hyökkäykseen, kun meillä on niin paljon tommosia hiirulaisia. Byfieldkin haluaa jäädä tänne. Mä en kyllä Byfieldilla aina lauseketta. Hughes oli 100% lukas tähän jengiin, mutta Byfieldilla mä aina lauseketta. Mutta Byfieldkin haluaa jäädä tänne. Eli jengi on silleen tykännyt. Jengi silleen tykkää Pittsburghin pöhinästä tällä hetkellä. Kattokaa nyt. Kyllä tässä mä luulen, että me tullaan menee playoffeihin ja mehän voidaan oikeastaan Hughesin ansiosta niin jopa niinku pärjätä pidemmällekin. Lehkonen, mä en muista mitä mä annoin Lehkosesta viime kaudella, se oli kyllä ihan katastrofi. Mutta otetaan se tehdään sille sopimus, 2 vuoden diili ehdottomasti. Kaikki haluaa pysyä täällä. Arsisi ja kakkoskenttää Sebastian Ahon vierellä ja hyvät tulee. Kyllä tästä jengistä kokataan jotain hienoa. 2 vuotta, 4,1 milliä Lehkosesta, aivan loistavaa. Ungersöydyn Burakovski. Burakovskilla on 7 vuoden pahvi. Vielä 1 vuoden. Pitää varmaan katsoa, jos pääsisi Burakovskin sopparista eroa. Sitten täällä on Kapanen, Oliver Kapanen muuten tosi hienosti tullut IRL tänä vuonna sisään. Annetaan RFA sille. Hämeenaho RFA. Mä oon kyllä vähän pilannut ton Hämeenahon. Nyt mä menin väärään paikkaan. Mä oon vähän pilannut ton Hämeenahon potentiaali. Se oli top 6 hyökkäjäpotentiaali ja se on jo 25-vuotias, ei ole kehittynyt mihinkään. Tässä mun Pingvississä niin kukaan näistä junnuista ei kyllä kehittynyt niin hyväksi kuin ne vois. Ihan oikeesti se on vähän sääli jopa. Granlundi tähän näin. Jack Eichel olisi GOAT. Eichel olisi hyvä tähän. Mutta enemmän semmonen sniperi. Siis joku Pasternak olisi hyvä tähän. Siis kokenut maalintekijä. Mikael Granlund. Sä haluat varastaa mut 1 ekstra vuoden. Sä oot jo 38-vuotias. Hei, Mikelle Stanley Cup. Kyllä Mikke pääsee tommoselle 1,5 milli diilillä tonne 4-kenttään. Oisko toi Mikke reilu? 1,4. Saat 1 kaudesta. Tää on se kausi. Come on, fanit uskoo. Luodaan sitä hypeä. Kuinka moni uskoo siihen playoff-paikkaan? Kyllä kun me ollaan koko aika oltu siinä niinku 5-10 pisteen päässä playoffeista. Me ollaan koko aika oltu ihan siinä lähellä. Ja nyt saatiin se Hughes. Nyt vaan pari troolitukset kuntoon ja se on siinä. Täällä on tosi paljon ufia mulla tonne 4 rooliin. Mä ehkä uusin vähän mun 4. Mä pidän tän Koivusen tässä näin.
Nyt eikä saa kusta. Noni hei, siis mulla tulee itekin hyvä fiilis, kuinka positiivisia tätä on ollut. Mä en oo nähnyt yhtään ulos kommenttia, mä en oo nähnyt yhtään semmoista vittuilua. Täällä on niinku hyvä meininki. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Me otetaan se playoff-paikka tänään. Uskotteko? Ja Hantsus, tämähän oli ihan ryöstö apulais GM:ltä. Viime vuoden draftissa 7 kierroksella apulais GM draftasi Raduslav Hantsusin, jolla on eliitti pieni potentiaali ja on jo nyt 76 overall 19-vuotiaana. Tälle jätkälle voitaisiin jopa antaa neloskenttään chanssi. Anteeksi. Joo, vähän pitää vielä. Vähän ihan pientä flussaa tosiaan vielä, mutta. Hyvin tässä hommat toimii. Pitäis varmaan mä sain aina mun RFA farmijengiä varten. Otetaan tosta noin. RFA. Ai nyt rupes niitäkin tulla ulos. Just joo. Noniin. Eli siitä, samalla kun mä sainaan näitä, niin mulla siis ei ollut ääntä johonkin 4 päivää viime viikolla. Ja voin sanoa teille, että silloin kun teillä ei ole ääntä, niin te ette kyllä kauheasti mitään voi duunailla. Varsinkin kun mun työ oli puhuminen, niin mitä sä teet? Et sä voit editoida, mutta et voi tehdä niinku mitään muuta. Oli pikkasen tylsät 4 päivää. Sitten et voi puhua sun lapsen kanssa, et voi puhua sun tyttöystävän kanssa. Vaikeaks menee. RFA täältä. Näitä ufi ei varmaan tarvitse sainaa millekään tyhmille diileille. Eipä tää nyt oo ku... Niin, no top 6 hyökkää ja alin 6 hyökkää. No joo, okei. Ei me anneta ilmaiseksi näiden nuorien top 6 potentiaalien lähteä täältä, että ehdottomasti sainataan nää tähän. Mistä sä Jack Hughesin? Draftin kautta vaihdettiin Kemmel, Kotkaniemi ja Horkov. Sillä oli pieni vaihtoarvo. Devils halusi luopua siitä. Se oli tuleva free agent ja se ei halunnut jatkaa Devilsissa. Niin halvalla saatiin. Tää oli vähän niinku Vegas sai Marnerin Roista. Tää oli vähän sama juttu tää Hughes-diili nyt tänne. Toi oli kyllä lottovoitto toi. Ehdottomasti meille. Olisiko siinä noi hyökkääjät nyt, jotka on solmittu? Täällä olisi itse asiassa top 6 hyökkääjä, missä me sanotaan kävellä. Meillä on toisinpäin, ei lapset eikä muija puhu mulle. Voimia Antti. Ei tolle sais nauraa. Ihan hirveet. Okei, otetaan Joo, siinä oli meidän kaikki hyökkääjät, katsotaan sitten puolustajat, mikä tilanne meidän pakistossa on. Pakisto pitäisi ehdottomasti olla parempi, jos oltaan playoffeihin. Toi Hudson nyt oli tosi hyvä hankinta. Ei me turhaan niitä ykkösiä annettu siitä, mikä ikinä se trade olikaan. Tosiaan mä edes haluun muistella. Kattokaa viime jakso, jos haluatte. Sandi Pellikka olisi RFA tarjouksella, mutta kyllä mä Sandi Pellikka, tää IRL ihan mun lempipelaajia, tää on tässä pelissä pelannut tosi hyvin meillä. Siis nuorena äijänä 30 pistettä, ollut meidän parhaimpia kiekollisia pakkeja. Me tarvitaan raitin kutti tonne viivaan. Pyytää ihan käsittämättömän määrän massia. Okei, no sit me annetaan vaan RFA sille. Me ei kyllä 84 anneta 6 milliä per vuosi. Mitä meidän pitäisi tehdä tälle pakistolle? Tää Villander, mehän varastettiin tää silloin Vancouverista pari vuotta sitten. Se oli just samanlainen tilanne kuin toi Hughes-tilanne, että se tarvii uuden sopparin ja me haettiin Villanderi. Mut Villander täällä, niin 30 pistettä yhteensä 2 kauteen ja -30 yhteensä, niin ei ole kyllä lähtenyt ollenkaan top 4 roolilla. Mä luulen, että Villanderille ehkä me lähdetään draft tai jonkun trading kautta rakentaa. Pickering ollut tässä jengissä ihan alusta asti ja me ei olla kertaakaan päässyt pudotuspeleihin. Alright, niin nyt on jonkun muutettava. Sä lähdet veke täältä jengistä, okei? Muutoksia. Niemelä ja Välimäki oli viime vuonna meidän jämäpakkipari, se nyt ei ollut kanssa mikään kauhean hyvä pari. Täällä on muutama nuori. Brunikke on top 4 pakkipotentiaali, mutta se on vaan 7-7. Se ei ole kaasti noussut tuolta, mutta se voisi kyllä ottaa jotain steppiä. Mä teen saman tänne pakistoon kuin hyökkäjiä, eli mä yritän sainaa nää Arraf-aat. Näin, eikä noilla pärjää. Top 6, No McLemont on top 4 pakki, ehdottomasti yritetään, potentiaalipakki yritetään saattaa. Koita Pasta. Pasta taitaa olla aika vanha jo, mutta me tarvitaan semmoista Pasternakin tyyppistä pelaajaa. Ja sitten tää Casey Wallstead. Siis, no niin, no joo, se pelasi kyllä viime vuonna. Siis se, mietitään nyt. Wallstead on pelannut 3,5 kautta Pittsburghissa. Mitä mieltä chatti on Wallsteadista? 91,3%, 90,5, 90,8 ja viime vuonna 92,4, 261. Kyllä Wallstead parantaa, se on nyt jo 90. Mä luulen, että Wallstead
on voittava veskari. Se pyytää kyllä ihan sikana. Siis pyytää ihan sikana. Herra jestas. Okei, no tää on probleema. Miten se pyytää noin paljon? Niin se on ufa vielä. Ei saakeli. Se ei halua pysyä. Käyks mulla hyysit tän kanssa? Eihän mä pysty pitää tätä perkele. En mä nyt voi Wallsteadia antaa kävellä. Sen potentiaali on muuten pudonnut huipusta eliittiin. Mä en tiennyt, että toi on mahdollista. Noin nuorena putoaa potentiaali. Rimpine, solmitaan se. Se ei ikinä kehity mihinkään missään franchisessa. Ulos. Tradeen. No mut en mä voi tradeista, jos mä en saa sopimusta sille. Tiedätkö? Okei, tää Wallstead on ikävä keissi. Mutta joo, Wallstead pelasi viime vuonna kuin unelma. Ja nythän se selkeästi paransi sitä. Mitä? Rehellisesti sanottuna en ole täysin iastunut tarjoamasi rooliin. Ajateltu asiaa kuitenkin hyväksyn sopimuksen. Kuka ei sä olit? NHL apulaisvalmentaja. Tänne vaan. No hei, jos on tämmönen keissi, et haluu rooliin, niin... Jos sä saat potkut. Sä saat potkut. Ei siinä sen kummempaa. Granlund hyväksyy, no niin nyt kiinnostaa. Lehkonen hyväksyy, hyvä. Byfield hyväksyy, eli mikä se Byfieldin diili oli? Ilman lauseketta se oli joku 12 milliä. Ei huono, ei huono. Jyys. Mitä? Mitä helvettiä, Hyys? Ethän sä just sä tulit tänne. Mistä sä tiedät mistään? Teidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Oli tää tahti rupee paranemaan, niin täällä ruvetaan vaihtamaan äijää. Teillä ei ole enää tarpeeksi paikkoja kokoonpanossa. Oho, okei, no toi on eka kerta, kun toi on käynyt. No sitten, no mitä ihmettä? Meillä on kokoonpanopaikat täynnä. No Hyyssille nyt se viimeinen kokoonpanopaikka sitten. Siis mitä täällä nyt tapahtuu? Äsken se kiinnostus täällä seuraa oli maksimissa. Mitä? Oh no. Yhtäkkiä ei oo. Okei, no mä tarjoan sille sen verran, että se kiinnostus tämän sopimuksen on maksimi. En mä turhaa antanut kemmeliin Hyyssistä. Palaa tänä iltana asiaa. Niin mä annoin Byfieldille 12,7. Oh no. Voi vitsi, mä säikähdin, että se ei hyväksy. Noniin. Okei. Meillä olisi vielä 18 milliä. Meillä olisi 18 milliä. Mut Hyys on sainattu. Tää oli niin järkyttävän iso diili. Come on. Sitten maalivahti. Yksi kuukausi maksaa 500 euroa. Kiitos paljon Mikko Laine ykkösketjuun jäseneksi liittymisestä. Jäsenyydet muuten, jos ette ole jäsen, niin... Siis jäsenyyksistä piti tulla aina mun Toronto Maple Leafs reaktiot matseihin, mutta sit mä huomasin, tai sain tietää, että se ei ole niinku laillista, tai ei saa reagoida maksuvallintaakaan niinku NHL:n materiaali copyright-matskuun, niin jatkossa tulee vain yksi joko striimi tai video jäsenille per viikko. Tällä viikolla esimerkiksi mun lätkäjengin meni Salamielle treeneihin, niin tulee sieltä tryoutit 3. divari. Jäsenet näkee se vähän etuajassa. Mutta Wallstead, miten me solmittais tää äijä? Tää on paha. Halutaanko me sitoutua tähän Wallsteadiin? Mä luulen, että free agencystä, mä tiedän, että Wallstead oli aivan huippuäijä, mutta me ei olla kuitenkaan päästy playoffeihin tämän kanssa. Meillä olisi 18 milliä free agencyä. Me saatais free agencystä joku veskari. Siis ihan varmasti. Mä en haluaisi veskarille maksaa 13. Ja mä haluaisin yrittää sainaa tän ilman lauseketta, että mä treidaan tän, mut munhan pitäisi antaa niin käsittämättömän iso diili tänne, että ei niinku... Tää oli se maksimi, mitä mä voisin maksaa, tiiäksä. Kun ei, se ei hyväksy edes tätä. Kattokaa, mä näytän teille esimerkin. 15 milliä 8 vuotta. Katsotaan mitä tapahtuu. Palataan tänä iltana asiaan. Niin, se hyväksyy tonkin. Wallstead ei tykkää pukukopin kemiasta. No ehkä sä oot se probleema. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Joo, kyllä mä sanon, että Wallstead lähtee nyt. Koska se on todella vaikea vaihtaa, jos mä annan sille 18 millin diili. Niin homman nimi nyt on se, että Wallstead lähtee. Mä katon vaan se kiinnostuksen. No joo, se hyväksyisi kyllä, jos mä antaisin maksimin sille. Joo, otetaan neuvottelu tästä näin. Mä haluaisin kyllä...
Meidän pitää katsoa, mitä veskareita tuolla saatavilla. Charmi, come on Wallstead nyt. Keskustellaan, se ei tykkää tästä jengistä tällä hetkellä. Tää on se probleema. Nyt pitää joukkueen tila. Ei me olla jälleen rakennusvaiheessa. Markkina. Noni, markkina. Tykkäät Pingvisistä, kamo. Tähtäimessä ne pelata suurella markkina-alueella. No mitä ihmettä nyt? No suostuttele. Tää on hyvä markkina. Ei oo paskamarkkina. Sopimus. No niin, 8 vuotta. Ei kun se ei tykkää tästä seurasta. Oh no. Tää on ihan farsi tää neuvottelu. Mikä keskustelu tää nyt oli? Ei jumala. Mikko Laine, kiitos paljon 1 eurosta. Meillä on kyllä Wallsteadin kanssa ongelma. Ehkä me haetaan Free Agencystä se seuraava veskari. Siis mä voisin tässä 18 millin diiliä yrittää vaihtaa sen, mutta meneekö se liian vaikeaksi? Haluuks kukaan sitä sillä hinnalla? Ei välttämättä. Ai Showtime maali, oho! Olisiko Rimpisen aika NHL? Onhan se pitkään siellä farmissa jyystänyt. Kyllä mä tein nyt semmosen jutun, että mä annan Wallsteadin kävellä. Ei tää äijänkaan kuitenkaan päästy playoffeihin. Ja mä en veskarille. Mun pitäis maksaa sille joku 17 milliä, että mä saisin se. Niin ei. Vapauta. Noniin, se oli siinä. Sinne meni Wallstead. Ihan oma syy, vois sanoa. Sitten mennään sopimuskauden loppuun ja katsotaan mikä tilanne. Kapanen hyväksyy, Pienemi hyväksyy. Loistavaa. Näin. Hyvää muutosta jengille. Joo, ei tuu kyllä Wallstead ei herättänyt fiilistä missään vaiheessa. Toi sen pelaajakuvakin oli jotenkin todella ärsyttävän näköinen. Ei lähtenyt millään tavalla. Meni jo. Wallstead meni. Näin. Ihan vain tiedoksi, olen muokannut kauppa-osioitamme sopimusten uusimiseen varaustella. Okei, mitä ihmettä. Mulla pitäis siis kykyjä etsiä tolleen viime kaudelta solmittu aika pitkään, että mulla ei tarvi niitä sit miettiä ollenkaan. Ketkä? Oi, Charlie McAvoy on ufa. Siis siihen oikeesti. Siis me saatais McAvoy sen Hudsonin viereen. McAvoy sen Hudsonin viereen. Se haluu käsittämättömän paljon. Mutta... Mun ehkä pitää lähteä tohon. Siis ihan sairas pyyntö, mutta mitäs se maalivahti? Täällä on Wolfi. Siis täällä on hyviä veskareita. Täällä on Dostal, Wolfi. Veimekka ei enää niin hyvä. Bobby 41-vuotias vielä painaa. Pellikka on vapaana. Pellikka on RFA. Se on mulle RFA solmittu. Eli mulla on niinku oikeudet siihen. Eli kaikki sopimukset tulee mun kautta. Mut meidän pitää miettiä, että sillekin pitäisi saada soppari. Mut McAvoy. Ihan käsittämätön diili. Mut pitääks meidän lähteä tähän, koska siis palkkakattohan on mennyt ylöspäin. Muistakaa, että me ollaan nyt kaudessa 2030. Ja tässä vaiheessa niin NHL palkkakattohan on jo suht korkea. Ei nouse yhtä paljon kuin IRL:ssä, mutta kuitenkin noussut. Oon pelannut Bostonissa, kato, 74, 49, 62, 53, 52 pistettä. Hyvä 2 suunnan pakki. Olisi tosi hyvä siellä Hudsonin viereen. Siis olisi todella loistava. Kyllä mä tarjoan McAvoylle sen diili. Mut ongelma on se, että Rahantuloa ei voi estää! No joo. Täällä on kyllä ongelma. Lopult jäsenyys, 86 syntynyt, Ysäripelueit Rules. Come on, Mikko! Kiitos 2 eurosta. Ongelma on se, että jos mä saan nää McAvoyn, mulla ei palkkakattoa Pellikkaan eikä maalivahtiin. Mutta mulla on pelaajia, jota mä voisin treidaa siihen. Et kyllä tää McAvoy... Mä en oo pelaamassa ECL-läipää ensi kaudella. Siis tehdään niin, että mä koitan solmia tän McAvoyn. Tää on kyllä ihan käsittämätön diili, mutta annetaan se sille. Mä luulen, että tää on semmonen hankinta, mitä tää jengi tarvii, ja vähän johtajuutta tähän jengiin. Ja näin me päästään sinne pudotuspeleihin. Näin me päästään takas niinku voittojen tielle. 4 vuotta 15,7. Se pysyisi ton 4 vuotta, eli loppufranchisein se pysyisi tuolla overallissa. Ei se putoa 32-vuotiaana. Ja mä annan sille lausekkeen. Jos McAvoy on valmis tulee tänne, mä annan sille ton. Se ei ole varmaa, että se hyväksyy ton diilin nimittäin. Niin katsotaan toi. On se paljon, mutta ei me saada muualta tommosia pelaajia. Muistakaa, että meillä ei ole koko loppufranchiseen meidän ykkösvuoden varauksia.
Meidän on pakko free agencyn ja muiden hankintojen kautta saada tää Stanley Cupin veroseksi joukkueeksi. Tai tällä hetkellä pudotuspeli veroseksi joukkueeksi. Ja ei 32 ole liian vanha, mä oon samaa mieltä. Niin katsotaan mitä Mäkä voi sanoa. Come on, äijät! Come on! Ja sieltä Charlie McAvoy. Noniin, okei. Mut nyt pitää ruveta kokkaa, koska meillä on maalivahtia ja Sandi Pelkkä tarvii sopimuksen ja... Törkeä iso. Mut joo. Mitä seuraavaksi? Eli... Meidän pitää saada palkkakatosta tilaa, että me saadaan Pellikka pidettyä ja että me saadaan maalivahti. Se on nyt se juttu. Alright. Periaatteessa muille paikoillehan meillä oli pelaajat, koska siinä on Sandi Pelkkä iso RFA. Mutta meillä oli se Burakovski, eikö niin? Burakovski oli käsittämättömän isolla diilillä. Ja meillä on vieläkin näitä leftejä tosi paljon. Siis meidän pitäisi myös saada se raitin laituri. Tässä on aika montakin juttua nyt. Mutta katsotaan Burakovski, haluuks kukaan? Kato, haluu. Okei. No niin, no tää on ihan... No joo, no Burakovskihan menee ihan heittämällä. Katsotaan mihin jengiin me ei haluta sitä. Heitetään se länteen, että se ei vahingoskaan tule vastaan. Joo. Kingsin 6-7, toi on loistava. Otetaan siitä niin Burakovski. Ihan saatiin vaan ilmaiseksi toi vuoden soppari johonkin veikä. Loistavaa. Sitten. Täällä on... Joo, toi vapautti jo tarpeeksi palkkakattoa. Mut sit tää Villander. Villanderille ei tehdä yhtään mitään, koska meillä on Pellikkä ja Mäkävoy nyt. Niin mä voin Villanderia antaa kävellä. Mäntä voisi itse asiassa olla aika hyvä. Sexsmith. Aika seksikäs nimi. Nugent Hopkins. Me tarvittaisiin melkein se kolmoskenttää. Kotkaniemikin lähti, niin melkein kolmoskenttää joku. Toi Mäntä vaikuttaa aika hyvältä, mutta Mäntä taitaa olla aika vanha jo. Mitäs toi Hopkins? Vanha ykköspikki. Oliko 2011? No sekin on 37-vuotias. Mutta viime kaudella tehnyt 59... Hetkinen. Hopkins tekee tosi paljon tehoja sen overalliin. Se on tehnyt viime vuonna playoffissa yli piste per peli. Joo, joo, kyllä. Hopkins sieltä. Ja 3 päälle. Villander, joka on ollut ihan jätettä. Siis ihan any day. Ihan any day. Siis Hopkinsilla oli kokemusta. Kokemusta suorittanut kovissa paikoissa. Tota me tarvitaan. Ketä muuta? Nyt mulla olisi vähän palkkakatosta tilaa, mutta mennään katsoa vaihtomarkkinoita tai vaihdettavia pelaajia, koska se yksi juttu, mitä mä tarvisin nyt, on raitin pelaajia ykkös- ja kakkoskenttään. Meillä on tosiaan paljon playmakereita ja meillä on pelkkiä leftejä. Niin me tarvitaan. Onko WGM tällä hetkellä? Onko WGM? Onko? Anna vaan. Come on, chatti. Tästä tulee. Kestikö siinä 5 kautta, että me ruvettiin oikeasti tekemään hommia täällä Penssin Officella, eikä tehdä vaan paskoja diilejä. Come on. Barsal olisi muuten potentiaalinen, mutta sekin on playmakeri. Mä nimenomaan tarvin niitä snipereita. Se Kemmel oli yksi semmonen, mutta se Kemmel oli vaan semmonen pelaaja, joka piti uhrata siihen, että me saatiin se hyyssi. Ehkä jälkikäteen, niin se olisi ollut ehkä parempi se Eklund-trade, antaa se toinen Eklundi pois. Eikä Kemmeliä, mutta homman nimi on se, että... Segras 88, oho. Homman nimi on se, että... Mä haluan pitää ne Eklundit kimpassa. Siis veljekset, et sä voit veljeksit vaihtaa toista veke. Kyllä te ymmärrät. Zach Hyman Edmontonista. Anteeksi. Siis... Hymanil se on liian vanha silloin 13 milli. Se oli tiedäs 13 milli per vuosi vaan vuoden diili, niin ei oo hyvä. Karlo sieltä näköjään kaikki lähtemässä Torontosta. Joo, ei täällä oo niitä raitin pelaajia nyt, mitä mä kyllä tarviin. No joo, mut se nyt ei oo ehkä tällä hetkellä se ajankohta. Siinä on okei, no tää Terri vois olla. Tää on ehkä semmonen helpompi saatavakin. Tää vois olla aika hyvä, ihan vaan niinku rooliukko. Eli Terri vois pelaa vaikka kakkoskentässä. Me saatais vaan raitin kuti sinne. Me tarvitaan se raitin kuti. Kenen me voitais toi Terri vaihtaa? Haluisiko Anaheim ketään meiltä? Sundström. Mulla olisi esimerkiksi täällä, kato, tämmönen Sundström. Tää on top 4 pakki, 19-vuotias. Tää oli meidän ekan kierroksen varaus. Kutosvaraus viime vuonna. Puolustava pakki, 19V. Mut mä luulen, että tää jengi on ensi kaudella semmonen, että me halutaan ruveta voittaa.
Toi mun paras pakkiprospekti, haluuks mä luopua siitä? Mä antaisin mieluummin kyllä hyökkääjäprospekti. Tää on Gordon Cooperi. Tää oli kakkoskierroksen varaus 28. Top 6 hyökkääjäpotentiaali. Mä yritän antaa ton tohon. Terriin. Katsotaan miten toi trade-value menee. Me pitää vielä paljon antaa. Mut kyllä me saadaan toi Terri. Mut meidän pitää jotain antaa vaikka 3 tältä vuodelta. Kyllä me tarvitaan tuota palkkakattoakin. Pitää antaa takaisin, koska tuolla Terrilläkin on kuitenkin sillä on 7 millin diili. Oot ainoa tubettajat, ketä seuraa. Loistava ulosanti. Oot mun esikuva vain 13 vuotta nuorempi. Kiitos paljon, Mikko. Iso kiitos. Periaatteessa mä voisin luopua Arsista. Periaatteessa. Tai en mä tiedä, onko siinä järkeä, kun se pystyy pelaamaan oikeat laitaa. Ehkä niinku jälkikäteen mietitty, niin se on ollut niin fiksulla vaihtaa se Eklundi äsken. Sitten otetaan... Meillä on se Hopkins. Hämeenaho. Annetaan Hämeenaho tähän. Mistä mä saan palkkakattoa tähän Terriin? Et mä en menetä palkkakattoa tässä diilissä. Mä saan varmaan tän läpi, mutta se on se ongelma nyt tässä. Onks meillä ketään semmoista vähän huonompaa soppari? Ungersö ei oo kyllä. Ei Mikael Granlund. Ei oo. Muista se veskari. Mä tiedän. Jos mä teen tän diilin nimittäin, niin mulla jää 6 milliä palkkakattoa Pellikkaan ja veskariin. Sitten mä mentäis aika ohuella kyllä. Mut mä luulen, että Terri auttaisi mua kyllä voittaa. Mä voisin mennä vähän huonommalla veskaosa. Siis mitä jos mä menisin jollain Blomqvistin lykkäsellä? Onko se niinku katastrofi? Cooper 3 Hämeenaho Troy Terry. Ei mene läpi. Okei, kuinka kauan toi vaihtoarvo on? Gameplay only. Rest in peace koiralle Heltsu. Ja tsemppiä. Noni, pitäisikö mun antaa se mun tän vuoden 2? Mulla on tän vuoden 2, mä oon valmis antaa sen tosta Troy Terristä. Me tullaan päästä, joo, noin. Toi oli aivan loistava, yes. Me vaihdettiin Gordoni, 2 ja Hämeenaho, Troy Terry. Me saatiin se sniperi. Mun mielestä toi oli hyvä trade. Anaheim sai pari nuort pelaajaa, sai mun 2 ja mä sain ton Troy Terry. Toi oli tosi hyvä. Sitten, niin, annetaanko Rimpiselle chanssi? Sehän se onkin. Eli mulla on palkkakattoa 5,5 milliä tällä hetkellä. Oikeesti, mä sainaan sen... Joo, toi raha menee nimittäin tohon Sandin Pellikkaa ja sit loppurahat menee maalivahtiin. Eli me mennään vähän kapeammalla veska-osastolla tänä vuonna, mut meidän pelaajisto on paljon parempi. Oli siellä sit Rimpinen vai kuka tahansa siellä maalissa. Pyydä palkkapiletys. Joo, sori. Se olisi kyllä pitänyt tehdä. Mutta täytyy sanoa, että tietokoneet ei kyllä melkein ikinä hyväksy niitä. Se on jotenkin ihan... Ne ei niinku yhtään tykkää niistä. Mutta joo, se olisi kyllä ollut, koska Terril 3 vuotta, 7 milliä. Se on kyllä aika hintava diili. Nyt on se vuosi. Come on, fanit syttyy. Fanit syttyy. Fanit syttyy. Kukaan ei ole tarjonnut muuten tosta Sandin Pellikasta mitään. Meidän pitää tarjoa sille kohta. Voi päästään 5, kunhan tekee 6. Just näin. Siis kyllä. Sandin Pellikka. Kato, kukaan ei ole tarjonnut sille diiliä. Katsotaan vähän, missä se pyyntö menee. Okei, 4,7. Meillä siis milli ottaa veskari. Nyt on se ainoa vuosi. Onko näin? Onko ainoa vuosi? Onko Stanley Cup vuosi? Ei se turha se Stanley Cup ole siinä thumbnailissa. Tarjotaanko Pellikalle 4 milliä 1 vuosi? Sitten mulla jäisi vähän enemmän. Mulla jäisi 1,5 milliä. Oh no. Meillä ei kyllä yhtään massia. Mut nyt on niinku laitettu... Nyt on laitettu aika maksimiin, kuinka hyväksi me saadaan mun paskojen diilejä. Okei, Pellikka hyväksyy, loistava. Niin huonoja diilejä, kun mä oon tehnyt viime jaksoissa, niin tää nyt on ehkä se joukkue, mikä meillä tulee olla seuraavaan kauteen. Eli se on ehkä paras mahdollinen, mitä nyt tähän väliin pystyy keksimään. Ja se voi olla, että tää on viimeinen chanssi. Veskareitkaan ei ole saatavilla enää. Me mennään oikeasti, joo, kyllä. Me mennään vähän erilaisella nipulla nyt tähän vuoteen. Mä otan tänne farmiin jonkun varan vuoksi. Merslinskis, en mä tiedä, onko se. Joku, jolla on playoff-kokemusta. Ei täällä ole kyllä ketään hyvin. Lassi Lehtinen. 75 overall. Kyllä se on se Merslinskis sitten. Otetaan vaan kokemusta tohon noin vuoden diili. Jes, mennään tällä. We want Rimpinen. Voidaan laittaa Rimpinen NHL 2 veskaksi tohon kauden alkuun. Mutta mennään seuraavaan kauteen ja katsotaan, mitä meidän joukkue näyttää.
Is it time? Meillä on McAvoy, meillä on Jack Hughes, joo ei oo Wallsteadia. Nugent Hopkins hommattiin 3. Terry. Meidän joukkoja oli jo viime kaudesta hyvä Byfieldin kanssa, sekin pysyy. Siis tää voi olla, siis ihan valehtelematta, tää voi olla Stanley Cup-joukkue. Ihan out of nowhere. Ei ole päästy pudotuspeleihin ja yhtäkkiä voitettaisiin kannu. Onko tori varattu? Onko tori varattu, chatti? Onko? Is it time? Is it time? Is it? It is. Kattokaa tätä jengiä. It is, Pulju, it is. Kyllä sä tiedät. Jes, katsotaan jengiä. Eli, ihan sairas nippu. Huhhuh. Okei, mietitään nyt fiksusti tää. Lehkonen on kyllä 3 äijä. Ehdottomasti. Me ei saada plussaa. On A-coachi, mutta me ei saada plussaa. Tässä on... Oi, miten me tehdään nämä ketjut. Me tarvitaan Eklund, Byfield. Tai jonkun pitää pystyä pelaamaan oikeat laitaa. Troy Terry on ainoa, joka pystyy top 6 pelaamaan oikeat laitaa. Eli ensiksi mennään keskustelemaan. Jonkun näistä on pakko siirtyä nyt oikeaan laitaan. Valitaan joukkueen kapteenitkin muuta. Hei, Sebastian Aho pysyy kapteenina, mutta Hughes tuli isolla tänne, ottaa se A. Otetaan Eklundilta toinen A pois, ja sitten me annetaan McAvoylle. Nyt annetaan niin kuin, siis näille kokeneille äille. McAvoy ja Hughes tulee saman tien Aarintaan pukuhuoneeseen, ja Sebastian Aho pysyy joukkueen kapteenina. Etkä laita nyt Eklundeja yhteen. Kyllä mä yritän laittaa ne yhteen, mutta se riippuu ihan, että kuka pystyy pelaamaan missäkin. Eli... No, aloitetaan Hughesista. Mä kysyn ihan kaikki, että pystyykö... Mennään järjestyksessä. Pystyykö kukaan pelaa? Pelaaminen kaukalossa. Pystyykö kuka tahansa pelaa sitä oikeat laitaa? Oikea laita hyökkääjä. Kamu! Hei. Jack Hughes haluu pelaa oikeat laitaa. Oh my god. Tää olisi hyvä. 2 kuukauden tavoite. Toissijainen pelipaikka OL. Joo. Lähdetään kokeilemaan Hughesia oikeassa toi on aika hyvä. Sen ei tarvitse keskittyä puolustuspelaamiseen ollenkaan. Se voi keskittyä siihen hyökkäykseen ja olla semmonen moderni. Teekö se Kutcherovin tyylinen oikea laita? Mä sytyn tälle. Eli Hughes laitaa. Laitaanko me Byfield vai Aho ykköseen? Kummankin rooli on tossa ykkösessä. Annetaan Sebelle siihen. Niin meillä on tää Eklundikin. Niin me laitetaan kyllä Eklundi 2. Oi, noniin, nyt rupee tapahtuu. Byfield, Aho, Hughes +1, Terry, Eklundit +3. Come on! Iso. Eli sit 3. kenttää Unger, Sörum, Lehkonen ja Hopkins. Siis tää on hyvä kolmonen. Mä oon ihan liekeis tällä hetkellä. Sitten 4. kenttä, Kapanen, Koivunen ja Kraalun Suomi 4. Mä oon ihan liekeis tähän jengiin. Tää on ihan sairas. Mäkään voi siis tää on Stanley Cup jengi, uskokaa. Niemelä Välimäki tohon 3. Ja nyt se Sandin pellikkä tähän näin. Missä se on? Tos noin. Siis tää on Stanley Cup jengi. McAvoy, Hudson, Sandin pellikkä, Sandin, Välimäki, Niemelä. Tästä jengistä ei puutu mitään paitsi maalivahti. Mut Blomqvisti. Onko Niin, no joo, Veskari on se, mut me ei nyt kaikkea voitu saada. Kesä meni niin nappiin, kuin me ikinä voitais toivoa. Meillä ei olisi ollut edes rahaa siihen, siis Wallsteadiin, niin näillä mennään. Rimpinen voi tulla testaa sitä kakkosveskarin tonttia, että miltä se nyt tuntuu. Ei huono. Ja mä heitän ton Merceliskin tonne AHL:ään. Näistä mä heitän noin. Mulla oli pari ylimääräistä äijää täällä NHL. Nyt chatti kertoo, kuinka monta peliä me voitetaan runkosarjassa. Niin kuin aina. Heittäkää teidän arvaukset, koska tää jengi, niin mä en olisi uskonut, että me saadaan näin hyvää joukkuetta. Ihan käsittämättömän hyvä joukkue. Siis ihan käsittämättömän hyvä joukkue. Mitä sieltä tulee? 40, 49, 50. Come on, 12. No niin, jotkut trollaa ihan täysin. Tää on 50 voiton. Mä lupaan chatti, tää on 50 voiton joukkue. Vähintään nyt se playoffit. Rimpinen, Blomqvist, on Suomi pari mennä. Kamo! YV, Hughes, Eklund, Hudson, Aho, täällä on Terry viivas. Okei, miksi McAvoy? Okei, muutetaan vähän näitä YV:t. Mietitään, ketä me halutaan pelaa tänne. Eli ykköskentässä pelas Aho, Byfield, Hughes. Mitä jos me annetaan näille samoille äijille? No Terry on meidän päässä right sniperi, sen pitää vetää tuolla. Hudson viivassa, Hughes, Aho. Sitten me otetaan Byfield on semmonen iso härkä.
Tohon keskelle YVtä. Tohon noin. Ja plus 5 YV. Just näin. Just näin. Ihan hullu YVkin tohon noin. Sitten kakkonen. Joo, Lehkonen menee maali eteen. Kakkos YVs. Näin. Mäkä voi pyörittää viivapeliä. Mä luulen... Nyt jääty. Jes. Mä luulen, että mun toiseksi paras raitin kuti on Sandin Pellikalla. Eli me heitetään Sandin Pellikka laukojen paikalle tänne YVlle. Hyökkäävä pakki. Näin. Sitten me heitetään tänne päätyy, laitetaan E-klundit pyörittää. E-klundit pyörittää tätä peliä, Lehkonen maali eteen ja McAvoy ja Sandin peli. Mä tykkään tosta. Näin, ja E-klund tohon. Jes, loistavat YV. Tää toinen YV on -3, tää on kyllä vähän. Mut en mä tiedä, voiko se tehdä nyt mitään. Mä yritän, jos mä laitan tänne Ungersörmi Sandin Pellikan tilanne, niin katsotaan mitä tapahtuu. Ungersörmi tohon. No se on vieläkin No kokeillaan tätä -3. Jos se ei lähde, niin sitten pitää muuttaa. Rahantuloa ei voi estää! No mitä helvetti? Eki pois ja äkkiä. Mitä sä selität? Täällähän on Hugo niinku laitettu tiimi niinku niin minttiin kuin mahdollista. Perhana. Kokeillaan noita perus-aaveita. Mä yleensä luotan näihin coaching-aaveisiin. Noniin! Hei! Jos ei playoff, niin olisiko Tabasco? Niinhän mä sanoin kauden alussa. Niillä mennään. L Hugo! L Hugo! L Hugo! Yes. Kiitos 2,50 sentistä. Nyt mennään sinne kauden alkuun. Ai että. Mä oon kikseis. John Haynes. Miten tää joukkue nyt? Hei, kauden tavoite. Me mennään päätyyn asti. Kyllä! Come on! Ja John Haynes. Tämä joukkue näyttää paperin tarpeeksi hyvä kilpailemaan kapista. Kyllä! Siis kattokaa nytte. Me mennään 5 vuotta putkeen päästä playoffeihin. Me mennään kannuun asti. Juuri näin. Hugolle bännit. Jengi käy ihan kuuma. Noniin. Sitten. Nyt mä haluun se tykkistartti. Mulla on niin isot odotukset tälle kaudelle, että jos tää on pannukakku, niin... En tiedä. Kyllä Pens-fanit, ne kaipaa niitä playoffeja, mutta nyt on katseet jo ilmassa. Ei voi estää! Kuuliko Eki jo, että naukahti Luukkoselle A-paikka, mitä mietteitä siitä ja mitä mieltä Jokerit ja Veikkaus Arena? Ai Luukkonen AHL, what? Hei, venää nyt toi koira se. Noniin. Koira fiiliksissä myöhässä. En kuulu. Riku, iso kiitos 6 eurosta. Ai Luukkonen farmiin. No toihan on Buffalolta ihan farsi. Mut mä en kyllä tiedä, mitä se tällä kaudella on pelannut. Koko jengihän siellä on ihan perseestä. Koirakin fiili. Joo, koirakin miet. Kato nyt treenikaudella 5 voittoa 2 häviä. Se on siinä. Tuokaa kuka vaan. Tuokaa Stanley Cup. Tuokaa se Stanley Cup. Tuokaa se Stanley Cup. Ei voi estää! Ei tää voi olla niin 19 vaikeaa. voiton kausi tulossa. Ja eka peli 3-1 häviö. Älkää nyt viittikö. Hugo! Rahantuloa ei voi estää! En oo, Kehari, kiitos 200 eurosta. En aloita koskaan Eki, salibändiä. koska aloitat salibändin naurahtava hymiö. Tämä salibändi on kyllä ihan hauska harrastus. Mä en kyllä kattois sitä ikinä. Mutta nyt kauden startti. 4 voittoa, 2 häviä. Nyt mä oon viime vuosina pyytänyt semmoista joukkuetta, joka voittaa niinku aina 2 peliä, hävii 1. Tai silleen niinku tasaisesti voitetaan ja hävitään. Eikä silleen, että voitetaan 5 peliä ja hävitään 8, niin kuin se on viime kausilla ollut. Silleen tasaisesti voittoa ja sit häviää. Ja 7 ja 3 ekat 10 peliä, tää on just se mitä mä haluun. Jos me tasaisesti koko kausi mennään tällä tahdilla, niin hyvä tulee. Mitä Hys sanoo? Ja Jack Hughes on opetellut pelaamaan oikeina laitahyökkäjänä. Siis tämäkin vielä. Kaikki tiet viittaa nyt siihen Stanley Cupiin. Jos me jotenkin saatais vielä maalivahti kesken vuoden, niin se olisi niinku se... Se olisi ehkä se viimeinen silaus. Tää voi olla, että tässä 10 kauden franchisessa tää tulee olemaan se ainut kausi, milloin meillä on chanssi. Se voi olla. Mä en tiedä kuinka hyvin me kestää nuo diilit sit tulevaisuudelle. Se, jos jotenkin kaikki tiet vievät Stanley Cupiin. Juuri näin. Hei, kiitos Donateista ajat. 11, 5 ja 1. Se maalivaht, kato. Nää on korkeamaalisia pelejä, mitä me pelataan. Tosi just tuli pari pienimaalista, kun sanoin, mutta... 5-1 häviö. Seurataan tätä maalivahtitilannetta. Ja mitä me pystyttäisiin sille tehdä, se on nyt ehkä se probleema sit tässä.
Edmonton 17-4-4 ja me pystytään voittaa 17-4-4 joukkue. Me ollaan 16-7-1. 17-7-1. Is it time? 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 Is it? It is. Pystihima. Juuri näin. Otetaan kohta paussi, katsotaan vähän miten kausi lähtenyt tarkemmin. Siitä niin noin 30 peliä pelattu. Mä otan paussin simulaatiosta tähän näin. Montreal sieltä. Näin. Aivan loistavaa. Petteri... Mitä? Rimpinen pelan 9 ottelua, voittanut 7. Terve! Katsotaan vähän, tossa näkyy muuten tilastoja. Voidaan nopeasti katsoa. Tehtyjen maalin keskiarvossa 11, päästöjen maalin keskiarvossa 20. Kumpikaan ei ole kauhean hyvä, mutta silti me ollaan pelattu näin hyvin. Mut YV ja AV molemmat hyviä. Loistavaa. On älytön startti. On aivan älytön startti. Lukkonen laittiin kuntouttaa itteensä sinne, kun on loukissa. Okei, no toi selittää. Jack Hughes, yli piste per peli. Me saatiin se stara tänne. Ja Ahokin pelaa kauden niinku uransa parasta peliä. Byfield piste per peli. McAvoy, en turhaan maksanut. Mut Eklundit -10. Kakkoskenttä ei toimi. Troy Terry -10. Okei. Vaikka meidän kakkoskenttä ei suorita, me ollaan silti pelattu näin hyvin. Sandin Pellikka -12. Mitä? Lehkonen -6. Eli onks tää jengi aika ykköskentän varas sit loppujen lopuksi? Kolmoskenttäkin vetää miinus. Neloskenttä pelaa hyvin plussalla Granut tuolla. Ja kolmospari Niemelä Välimäki. Okei. Jos me mietitään, miten me parannetaan tätä joukkuetta, se on ehdottomasti kolmoskenttä, kakkoskenttä ja kolmospakkipari. Se on nyt se juttu. Et siellä on pieniä puutteita. Blomqvist ja Rimpinen, kato, ne ei pelaa hyvin. Meidän maalivahit ei pelaa hyvin, mutta meidän joukkue niiden edes on vaan niin hyvä, että ne ottaa voittoja. Ongelma nyt se, että meidän palkkakatto on aivan maksissa. Se on aivan maksissa. Rikonne Eklundit. Se on +3 vielä tää kenttä. Mä en ymmärrä tätä. Se on +3 kenttä ja ne ei toimi. Mä en nyt liikaa halua rikkoa. Koska tää jengi kuitenkin pelaa niin hyvin. Tää pelaa niin hyvin tällä hetkellä. Meillä on kuitenkin 22 voittoa ja 9 häviöä. Me johdetaan meidän divisioonaa ihan selkeästi, jos me mennään koko liigaa. Me ollaan koko NHL:ssä 5. Eli... Nyt ei saa pilata missään. Ei saa tehdä liian isoja moveja. Pitää aika lailla runko kasassa. Mä menen nopeasti kattoo vaihdettavia pelaajia, jos on niinku jotain... Ihan jotain pientä edes, mitä vois tehdä. Tai joku pieni semmonen haku, mitä vois miettiä. Mä mietin sitä kolmosparikin, että ne on pelannut huonosti, joo, mut kun ei mulla palkkakattoa hommaa sinne ketään niinku kalliimpaakaan äijää, ne on jotain milliäjiä molemmat. Anna olla, tulokset puhuu puolestaan. Niin, jep, että jos tietyt pelaajat on aloittanut nyt kauden huonosti, niin se voi muuttaa. Joo, ehkä me ei nyt kosketa lisää. Mä menen kattoo ton Toronto. Mua kiinnostaa tuo Toronton tilanne, kun siellä oli puolet pelaajista vaihtolistalla viimeksi. Tsemppiä Heltsu. Ikäviä juttu. Noniin. Mennään trade deadlinella. Mennään vaan tällä. Otan tätä simulaatio vähän tästä näin. Voittoi tulee. Ei nyt ruveta muuttaa niin pitkään, kunnes näitä voittoja tulee. Mutta toi veskaripeli kyllä. Mä mietin varsinkin trade deadlinella, että... Tiedätkö 4-3 häviö, tossa tuli 6-4 häviö, tuolta tuli 0 peli äsken, mut 5-2 häviö. Me menee suhtkot paljon noit kiekkoja tonne omiin. Ja onko se sit playoffeissa voittavaa lätkää, jos me hävitään näin isomaalisesti näitä matseja? Kun tuntuu, että tällä hetkellä me voidaan vähän niinku hävitä kelle vaan. Mut siis me voidaan voittaakin kelle vaan. Me ollaan, niinku me ollaan viihdyttävä jengi. Mut toski, 3 ottelun häviöputki nyt. Ja 4-3 häviö, 5-2 häviö ja 6-4 häviö. Niin 4 maalia. Meillä on 5 ottelun häviöputki. Mitä nyt tapahtuu? Okei, joo, nyt me hävittiin 6 peliä putkeen, joka matsissa joku 1 000 000 maalia omiin. Eli nyt tehdään jotain muutoksia. Se silti ihan ok tilanne. Otetaan meidän divari, ollaanko me pudottu? Me ollaan silti meidän divari ykkösenä, mut herra jestas on tiukkaa. Mitä? Oh. Okei, mennään seuraan. Jotain pientä pitää nyt muuttaa. Ykköskenttä edelleen hyvä. Byfield, Aho, Hughes, sitä ei lähdetä muuttamaan. McAvoy edelleen plussalla. Kakkoskenttä, niin nyt ne on vähän parantanut. Ne miinukset on pysynyt samassa.
Pellikka ottaa -16, siellä on törkeä miinuspelaaja, Lehkonen -14, kolmoskenttä ei toimi, ja Välimäki ja Niemelä. Okei, jes. Okei, mä tiedän mitä pitää tehdä. Molemmat veskarit alle 90%. Itse asiassa Rimpinen on pelannut paremmin. Okei. Kolmoskenttä. Miten me Arttur, kun mun kolmoskenttä näyttää tosi hyvältä vielä. Pitäisikö mun rikkoa toi? Mun pitää ehkä rikkoa tää kakkonen. Siellä on Terrin rooli kolmosessa, mutta... Jos ei toimi, niin ei toimi. Okei, Lehkosella oli aika iso diilikin vielä. Pitääkö Arsista luopua? Se voi olla. Mä saisin Arsilla vähän palkkakattoakin auki. Sillä oli 4 millin diili. Nämä muut vetää aika pienillä. Mä luovun Arsista. Ja sitten Sandin ja Sandin pelkkä pari ei toimi ollenkaan. Ja kolmospari ei toimi. Okei. Rasmus Sandin myyntilistalla, Välimäki Niemelä myyntilistalla ja Lehkonen myyntilistalla. Alright. Ja sitten katsotaan, jos me saa tässä veskari. Siinä on nyt se juttu. Arsi ja Blomqvist kunnon mokkeen. Mutta me tarvittais kolmoseenkin joku siihen tilalle. Ehkä. Etitään kauppa. Katsotaan mitä tapahtuu. Eklund. En mä ole valmis myymään Eklundeja. Ne on osa tota jengin brändiä. Sandin on kans yksi. Katsotaan Sandin Lehkonen. Löytyykö tälle paketille ketään ottajia? Ei löydy ketään ottajia. Jes. Laitetaan suoraan pelkkä Sandin ja pelkkä Lehkonen. Mitä tapahtuu? Sandin. Paljon, itse asiassa todella paljon diilejä Sandinista. Ei kyllä yhtään semmoista, mitä mä haluaisin, koska mä nimenomaan tarvisin sen yhden pelaajan takas sieltä. Okei, Mark Scheifele, se on kyllä liian vanha jo. Sulla on se Junnu voimahyökkääjä 3-4. Totta, toi on hyvä haku. Mennään kattoo vaihdettavia pelaajia, ketä täällä olisi saatavilla. Eli mä luulen, että jos mä pystyn painamaan niitä oikeita nappeja nyt tässä vaiheessa, niin nämä movit voi ratkaista, mennäänkö me kannuun asti vai ei. Nää mitä mä teen nyt tässä seuraavaksi. Meidän pitää löytää 3. ja 4. parin pakkiparit. Se nyt on suht helppoa, mutta se vaikeampi, tai siis 3. pakkipari. 3-4 pari, joo. Mutta se vaikeampi on nyt saada Lehkonen ja Sandin järkeviksi palasiksi tälle joukkueelle. Ja niin, että se pelaaja ei vie liikaa palkkakatostilaa siellä Sandinin tilalle. Ja nyt voi olla vanhakin äijä, koska se voi olla tää vuosi on se Stanley Cup vuosi. Panari vaihdettavissa pelaajissa. Horvat, Barsal, Heineman, ei tosta. Patterson, Glass, ei. Spence. Hyökkäävä pakki. Ei, mutta se on sama rooli kuin toi Sandin pellikkä. Se ei toimi tohon noin. Kagoni, ei. Treida Tammenpää. Mutta hei, voidaan katsoa kohta muuten, miten Tammenpäällä menee. Se on vähän unohtunut tässä, mutta Tammenpää franchise-pela. Paluu kotiin! Se on muuten aivan 100 varma. Se on aivan 100 varma, että Crosby tulee ottaa yhden Stanley Cupin vielä. Siis aivan 100 varma. Huhhuh. Crosby takas kotiin. Annetaanko Lehkonen Crosbysta? Arsi veke. Saataisko me tuolta vielä joku Tampasta joku maalivahdit? Otetaan, onks täällä veskareita? Maalivahdit, Vasilevski, Bobby! Okei, läteen lapasesta. Vasi, silloin no move clause, se olisi kyllä ollut. 43-vuotias, ihan sama. Crosby tulee ottaa vielä yhden Stanley Cupin meidän kanssa. Ei se kyllä ehkä Lehkoseen meidän, Lehkosella on sen verran vaihtoarvoa, mutta me otetaan joku. 87 himaa ja se rinta, näin on. Me voitais nostaa tää Hantsusi kanssa 4. Kattokaa nyt, 4. rooli on nyt, 20-vuotias eliittipelaaja, meidän voimahyökkäjä prospekti, toi vois sopii hyvin sinne. Joo. Okei, mutta ketä me annetaan tästä Crosbysta? Sillä on kyllä niin pieni vaihtoarvo, se menee varmaan johonkin, tiedätkö, se menee johonkin 5. Mä oon aika varma. Kyllä Tampakin on sen verran sydäntä tähän näin, että vaihto hylätty, okei. Ne haluaa oikeesti pitää ton Crosby. 3. What? 3 kaimme Crosby. Antaa 3 ja 7. No niin, no se meni läpi. Okei, yes. Crosby is back. Musta tuntuu, että teki ignoraa meidän puljuhuudot.
Vitsi mä sytyin näin eilen TikTokin pulju dominoi Sveitsissä vaan. Etu yleensä. Alright. Se oli iso. Sitten. Mikä tää on Dubas 2.0 juttua? Ei Dubas saisi ikin tämmöstä tykkiengiä. Me ollaan päästettyjen maalien keskiarvosta 26. Mä luulen, että se ykkös... Sitten me tarvitaan siis Sandinista. Sandinista pitää päästä eroon. Ja... Jopa siitä Lehkosesta. Siis Lehkonen maalivahtiin. Lehkonen maalivahtiin. Katsotaan, mitä me saadaan keksittyä. Me saadaan tästä jotain hyvää kyllä. Mä en muista, oliko ketään veskareita täällä. Tuolla oli Saifli. Hellebakki. Mutta onko Hellebakki liian vanha? 79 overall. Joo, se rooli on pudonnut jo. Se potentiaali on jo varaveskari. Okei, Hellebakki on washed. Jos ei muutenkaan saa poffeiksi mitään kiinni, niin miksi me semmoista halutaan? Erssoni. Se on sama overall kuin Blomqvisti. Joo, tää ei oo kyllä minkäänlainen parannus meidän veskaosastoon. Ihan joku, tiedätkö, ihan joku 85 veskarikin. Sillä pääsisi jo pitkälle. Montebolt. Oi, Montebolt olisi hyvä, mutta sillä on 11 millin cap hitti. Meillä ei ole rahaa siihen. Ei ole rahaa siihen. Me ei välttämättä saada sitä veskaa. Se voi olla, että meidän move on nyt se, että me hommataan vaan parempi kolmospari. Ja sitten me katsotaan ehkä trade deadlinella sitä veskaria sitten. Koska siellä on trade deadlinella aina eniten saatavia. Kidloff ei riitä. Joo, ei oo veskareita. No joo, jatketaan samoilla veskareilla. Ja muutetaan vaan se kolmospari. Eli niin me tehdään. Ja sit meidän pitäisi saada siihen Sandinin tilalle joku. Mut mä en oikein tiedä nyt miten se niinku onnistuu sit täsmälleen. Et katsotaan Sandini. Täällä oli joitain diilejä Sandiniin, mä kattelen ihan silmällä vaan, että Borgue, Cormier, Beck. Mikäs tää Borgue äijä? Se tienaa 5 milliä per vuosi, että se on pakko olla joku ihan tekijä. Sillä on vuosi jäljellä. Niin, no tää olisi siihen kolmoskenttää. Mitä jos mä niinku... Mä voisin kyllä sit Lehkosesta. Ei tää Lehkonen tähän. Tän mä voisin tehdä. Joo, no se ei mene läpi. Mutta jos mä saisin ton Lehkosen ton Cormieri, tai tohon Borgueseen suoraan. Borgue on kyllä pelkkä sentteri. Meillä oli se Nugget Hopkins kanssa. Okei, ehkä toi ei oo. Crosbylle se. Joo, kyllä. Kyllä nyt. Hei, nyt mulla menee ihan pieni aika näistä tradeissa, koska tää on iso kohta nyt tän franchisein aikana. Mä en nyt kiirehdi tätä. Mä kiirehtinyt liikaa tän franchisein aikana. Josep Holmberg. Kukas tää Joseppi on? Tää vois olla ehkä. Jos tää Joseppi on vähintään 83. Pierre ja Oliver Josep. Ei riitä. Ei riitä. Holmberg. Se olisi parempi. Se olisi hyvä reservi kyllä kanssa. Mutta Josepilla ei riitä tohon kakkospakkipariin. Tai käytännössä kuka tahansa olisi parempi kuin Sandy siinä tällä hetkellä, koska se ei vaan toimi ton Sandy Pellikan kanssa, kun niillä ei ole kemiaa. Joku trade me löydetään täältä. Chatfieldi. Se on top 6 pakki. Ei sovi. Tippetti. Spence. Se oli rightin pakki. Bugvisti on rightin pakki. Okei. Mä hyväksyn tän Josep trade. Hear me out. Siis Sandin on parempi, mutta Sandin vaan ihan niinku jengin kannalta, niin se ei suorita. -12,9 pistettä. Toi on parempi roolina, toi Joseppi tohon. Vaikka se on 4 overallia pienempi. Mutta mä luulen, että Joseppi voisi sopia paremmin tohon mun nelospari. Ja sitten Pontus Holmberg, mä saisin neloskentä äijän siihen samalla, joka tekee melkein 0,5 pistettä per peli. Ja sitten mä saisin 3 päälle. Niin mä hyväksyn tän trade. Toi on tämmönen käytännön trade mulle tällä hetkellä. Voidaan testaa, miten toi toimii. Ja sitten me voidaan ehkä trade deadlineilla myydä uudestaan toi. Otan tosta parhaat kentät, sit on vielä moveja, mitä mä haluan tehdä. Esimerkiksi se Lehkonen. Lehkonen nyt on se iso. Se Lehkonen maalivahtiin olisi varmaan se iso juttu, mitä mä haluaisin tehdä. Se ei välttämättä ole mahdollista. Katsotaan. Toi Borgue Lehkonen, toi olisi trade, mikä mä voisin tehdä. Uselius ja 3. Stroble Johansson. Ryan O'Reilly olisi sieltä. UPL. Dostal. UPL ja Dostal. Missä se Dostal pelaa, kun te huudatte sitä Dostalia? Oliko Dostal siellä, oliko Dostal trade-listalla? Ehkä meidän pitää manuaalisesti käydä katsoa se veskari. Joo, ei Borgue, ei. Mä oon siitä kyllä samaa mieltä.
Pelaaks Dostal ankois vielä? Ei pelaa. Täällä on Markströmi. Mitäs Buffalo? Ei oo UPL täälläkään. Täällä on Darren Levy. Mitäs? Mä muuten katon Tammenpään. Siis ihan yhtä farssi Tammenpään ura ollut tässä franchisessa kuin GM-ura. Siis se alkoi täydellä potentiaalilla. Ei ole noussut kuin 81 franchise-pelaajana. Eka kaus 53 pistettä ja sit tulee vaan miinusta. Ei jumala. Tässä on siis mun Bia Pro-hahmo, jos nyt ekaa kertaa katsotte luotuna tähän näin messiin. Dostal oli vapaissa kauden alussa. Missä jengissä Dostal on, jos te sen verran voitte jeesiin mua? Niin Dostal oli vapaispelaiskauden alussa. Joo, mutta ei se ole enää, se on mennyt johonkin jengiin. Kyllä meidän pitää venaa sen Dostalin kanssa. Näin se vaan on. Mutta se iso juttu on nyt tässä 3. pakkipari kanssa. Eli 3. pari. Ehkä mä pidän niin. Mä mietin, että jos mä vaihtaisin Lehkosen. Mulla on niinku tämmönen visio. Jos mä saisin Lehkosen. Sitten uuden Josepin. Sitten noin mun Välimäen ja Niemelän. Niin ihan suoraan vaihettuu vaan 3 puolustajaa. Oisko tää mahdollista? Mulla on niinku tämmönen visio tässä hommassa. Niemelä. Koska Niemelä Välimäki ei toimi kimpassa. Niin jos mä Lehkosen, Josepin, Välimäen ja Niemelän saisin kaikki vaihettua yhteen hyvään leftin pakkiin sen Sandy Pellikan viereen. Niinku oikeasti hyvään. Ei mihinkään hagueen, vaan ihan niinku tykkiäijään. Mä katon nyt manuaalisesti itselleni täältä treidin. Eli esimerkiksi Selveger, aika hyvä. 22 pistettä. Sandy Pellikka tarvii kyllä puolustavan pakki. Mä muutenkin luulen, että me tarvitaan puolustava pakki. Etitään puolustava pakki tohon. Leftin puolustava pakki. Sadurov. Se oli toinen Sadurovi. Se Tammenpää oli hyvä kovanaava pakki siellä, mutta vähän liian iso vaihtoarvo. Bayrami, Hudson. Ei. Mitäs täällä? Calgarys ei ollut ketään sopivaa. Slaavin olisi ihan täydellinen, mutta sillä on no move clause, eli me ei saada. Mut just tommonen Slaavin. Siis tommonen Slaavin kun me löydetään täältä. Niin se on niinku se. Se olisi niinku se. Devon Taves, liian vanha. Me löydetään täältä tommonen äijä tohon noin. Ja varmasti jollain jengillä on myytävänä semmonen 85-87 overall puolustava pakki. Just Esa Lindell, mut parempi. Esa Lindellhan on loistava. Periaatteessa Esa vois olla pienemmässä roolissa. Okei, pidetään Esa mielessä. Esa on niinku pirkkaversio siitä, mitä mä haen. Alright. Mutta jos mä löytäisin täältä niinku paremman version Lindellistä, niin se olisi niinku se semmonen lottovoitto. Fehervari. Tämähän oli tässä jengissä jo kerran tässä franchisessa. Jep. Just tämmönen Fehervari. En mä kyllä sitä Fehervaria takas ota. Force. Mitäs toi Forslingi? Se on pudonnut jo 83. Ei. Esa Arsi 1 yhteen. Se on kyllä aika hyvä. Jengi, syttyykö jengi? Haluuks fanit Esan? Mä heitin toi Esan pöydälle, niin onko Esa semmonen nimi, jota te haluatte nähdä? Muuten Scheiferi, katsotaan miten Scheifer on pelannut Montrealissa. Se lähti siinä Hudson tradessa sinne. Ei oo lähtenyt. Siis Scheffer, mä sanoin, tää oli hyvä trade mulle. Mä sanoin, että tää läijälle ei tuu lähteä missään vaiheessa. Se ei vaan toimi jotenkin. Esan blokit. Esa olisi kyllä hyvä pelaaja sen Sandy Pellikan kanssa, täytyy sanoa. Romanov. Täällä on kyllä paljon pakkeja myytävänä. Islandersilla. Kesselering. Onks tää? Sekin on kiekollinen pakki. Nimenomaan nyt etsitään sitä puolustavaa pakkia. Mä luulen, että se Esa Lindell, siis se taitaa olla paras. Seattles mennään jo Vlasikki. Alex Vlasik. Tämähän on puolustava pakki, mutta kyllä mä Esan otan mieluummin. Joo. Vlasikko on aika hyvä kanssa. Lindgren. Vitsi kun ai saakeli. No okei, Hedmanilla on jäätävä diilikin, mutta Hedman olisi ollut just semmonen, ketä mä olisin hakenut tohon. Carlo on ihan täydellinen, mutta se pelaa väärää puolta. Siis Carlo on just semmonen. Mitäs tää Milleri? Keandre Miller, sekin on kiekollinen. Joo, Esa sais halvalla. Se Esa olisi siinä. Hetkinen. Näinkö mä oikein? Mihail Sergachev on myytävänä. Mä en muuten äsken huomannut tätä. 1 vuoden diili. Pitäisikö meidän lähteä kokeilemaan ottaa Sergachevi? Vuoden rentaali ja oikeasti lähteä siellä Stanley Cup -hanttiin. Joo, tää on kiekollinen pakki, mutta tää on niin paljon parempi kuin Lindeli.
Niin mä luulen, että tää voisi olla. Se tienaa kyllä 8 milliä, että me sit voidaan kyllä unohtaa maalivahtihaaveet. Kyllä mä jotenkin sytyn sille Esalle, koska se tienaa 3 milliä vähemmän. Meillä voisi olla chanssi saada joku veskarikin sit ehkä sille Esalla. Se Esa olisi kyllä aika hyvä. Sopii meidän Suomi-pelaajan kanssa samaa pukukoppia. Joo, lähdetään kokeilemaan Esa. Tehdään tämmönen juttu. Dallas Stars, Esa, Lindell. Siis mä sytyn tälle idealle, että ihan Lehkonen ja Lindell 1-1. Katsotaan tota vaihtoarvoa, mikä täällä on tilanne. Aika sama. Pikkasen enemmän Lehkosella. Mä annoin tosta Lehkoset ihan liikaa muuten viime jaksossa, by the way. Annoinko jopa 1, mutta ei nyt välitä siitä. Ja mä otan Dallasilta tohon 2 vielä. 2 vielä päälle. Okei, ei mene se. Mä olin kuulemma täysin hakoteilla Dallasin suhteen. 3 siitä. Ei. 4 siitä. Ei, okei. Kokeillaan sitä muuta. Mä tarvitsen 3 parikin uusiksi. Niin mitä jos Dallasista me haettais niinku... Täällä on, niitten 3 pari on... Hetkinen, täällä olisi Timmins... Ufko ja Blitcheli. Riittääks näillä äijillä? Hyökkäävä pakki ja puolustava pakki. 3 pari. 1-rundin varauksia. Tossa vajaa 10. Ufko on 4. kierroksen varaus 2-1 ja Big Hell on 2-2 1-rundin pikki. Siinä voisi olla hyökkäävä ja puolustava pakki tonne 1 pari. Kokeillaan. Mä otan täältä tämmösen 3 kimpa. 3 for 1. Eli Lehkonen, Ufko, Bichel. Ja sit mä heitän tähän tän Välimäen ja Niemelän. Eli 3 for 3. Ufko, Bichel on parempi kuin Välimäki ja Niemelä. Ja sit mä saisin Lindelin tohon noin. Ja sit mulla on kyllä, hetkinen. Mä voisin kyllä sitä Joseppia, mikä mulla on, peluttaa 3. Periaatteessa mä en tarvis kun 1 näistä äijistä. Joo, mä otan tän hyökkäävä pakin. Mä tarvin hyökkäävä pakin. Ei voi estää! Näin. Kuka tulee voittaa IRL NHL-maalipörssin? Mika, kiitos paljon 2 eurosta. Matthews. Ei oo edes mikään folio, siis se tulee kyllä sieltä. Ufko saa pelaa molempiin puoliin, niin se on itse asiassa parempi meille. Timmins olisi halvempi. Jääkollinen pakki. Osaa muuten pelaa meidän 3 parissa. Okei, otetaan Timmis tohon noin. Lindell, Timmins, Välimäki, Niemelä, Lehkonen. Missä menee vaihtoarvo? Joo, meillä on paljon enemmän. Sitten me otetaan tähän nyt se 2 päälle. Näin. Ja palkkakatto menee suht 1-1. Joo. Otetaan tota Dallasilla. Toi on kyllä hyvä, jos mä saisin tätä palkkaa pidetty. Mä otan Esan palkasta, kokeillaan. Pidetään 30 pinnaa tosta noin. Jos mä saisin tän treidin läpi pelkällä pidätyksellä, niin mä olisin kyllä valmis maksaa vähän ekstraakin. Tai mä olisin valmis laittaa tätä treidin näin, jos ne olisi valmis ottaa vaikka puolet tosta Lindelin palkasta. Koska syystä mä saisin sen veskarinkin. Tehdään itse asiassa niin. Kokeillaan meneekö läpi. Puolet Lindelin palkasta, Lehkonen, Välimäki, Niemelä, Timmis, Lindell. Noin. Ei mene läpi. Kun tää meni 100% läpi ilman tätä pidätettävää palkkaa. Tää on se probleema. Mä kokeillaan laittaa 1,5 milliä. Mä en välttämättä saa pidätettyä palkkaa tässä näin. Joo. Okei, sit kokeillaan ilman pidätettyä palkkaa. Siis mä vannon, että silloin kun te laitatte pidätettyä palkkaa tässä pelissä, niin se lisää noitten pelaajan vaihtoarvoa varmaan puolella. Se on niinku ihan käsittämätöntä. Mä heitän 3 tänne. Noniin, se on hyväksytty. Yes. Lehkonen, Välimäki, Niemelä, Timmissi ja Lindelli. Tuo oli tommonen täsmähaku nyt tälle joukkueelle. Ja sain 3 siitä päälle. Mä en voittanut nyt palkkakattoa tässä näin yhtään. Mä voin vielä katsoa paljon mulla on palkkakattoa. Se veskaritilanne nyt taitaa jäädä ilmaan roikkuun. Meillä on 6 milliä palkkakattoa. Että kyllä mä oon vähän näissä diileissä säästänyt. Että pidetään silmällä. Mä luulen, että nyt mennään simuloimaan vaan. Ja sit trade deadlineilla, niin se voi olla oikeasti, että meillä on hyvä chanssi saada veskari, jos siellä joku jengi olisi valmis luopumaan maalivahdista. Trade deadlineilla on usein maalivahteja saatavilla. Mutta sama 1 ja 2 kuin äsken. Näin. Tää on toiminut. Sitten 3. nyt ei ole Lehkosta, mutta hei, Sidney Crosby on joukkueessa. Otetaanko Ville Koivunen pois? Koivulla ei riitä, otetaan Crosby. Vitsi, mä syttyy oikeasti Crosby tänne näin. Mites paljon se tehoi Crosby tekee nykyään? 43-vuotias. Tekee edelleen, hei 25 pistettä. Viime kaudella 55. Siis Crosby tekee tehoi vieläkin. Mihin tonttiin me laitetaan se? Hopkins osaa pelaa VL. Mä lähetän Crosby nyt 3. Mitä tää kenttä on -4? Haloo nyt. Onko se Ungersörminkä? Sekin on miinus. Miksi tää kenttä on miinus?
What? Miten tää kenttä on miinus 3? Mikä tässä on homman nimi? Paljon Hopkins on tehnyt tehoja? 13. Ei oo Hopkins ollut ihan jätettä. Heitääkö Hopkins 4? Mitä mä saan tän Crosby? Eihän Crosbynkaan voi olla tommoista miinusta kellään. Tämähän on ihan katastrofi. Holmberg osaa pelaa vaan oikeat laitaa. Ungersöörym keskelle. Ai vitsi, mulla on vaikea tilanne näiden jämäkenttien kanssa. Eikö se on sit niin, että... Mitäs Mikke on pelannut? Mikke. +/-3. Mut Mikelle halutaan se Stanley Cup. Kokemusta noihin. Ota se Prospect kokoonpano. Totta! Toi on hyvä haku. Toi on loistava haku jo. Loistava haku. Mennään kokoonpano siirtoihin. Mulla on siellä farmissa tää mun eliittipotentiaalin pelaaja, jonka apulas GM on hommannut 4. rundilla mulle. Hantsusi, just tää äijä. Näin, voimahyökkääjä. Jes, otetaan se tonne noin. Me puhuu Crosbylle. Niin niitä kemiot vois saada ylöspäin, joo. Oot ihan oikeas. Käydäänkin. Ja muutenkin, hei. Muutenkin nyt, ihan ensin kun mennään keskustelemaan niin kuin yhtään kellekään. No eikä me keskustella Crosbynkaan ekana, mutta kyllä te nyt tiedätte mitä tapahtuu. Vaikka mä rakastan Sebastian Ahoa, niin siis Sidney Crosby on joukkueen kapteeni. Ja sehän on niin kuin ihan selkeä. Sopivuusjärjestelmä Crosby. Kyllä, ne kun Crosby on ihana. Siis Crosby on ihana. Sä menet siihen 3. ketjuun nyt. Mä luotan sun Crosby siihen. Näin. No hyppäät siihen 3. Jes. Ehkä toi vähän auttaa sitä niitä kemia-juttuja. Okei, no nyt se on vaan -1. Jes. Toi auttaa jo pitkälle. Sitten jos 4 edelleen Crownwood kyllä pysyy. Holmberg voisi olla hyvä tommonen vilttipelaaja sit playoffeen varten, jos tulee loukkaantumisia. Ja sit Hantsusi. No kokeillaan. Crosby, Ungersöörym ja Nugent Hopkins. 3 pelirakentajaa ei oo kyllä mikään ideaali, mut lähdetään testaa. Crosby voi pelaa kenenkaan vaan. Hantsus, Kapanen, Kralund. Joo, kokeillaan tätä. Sitten. Lindell McAvoy on +5. Oh my god. Suuttuukaan Hudson, jos mä pelutan sitä kakkosparissa? Koska siis McAvoy Lindell +5 on semmonen, mitä mä haluan käyttää hyväksi. Toi on muuten ihan sairasta. Venaas nyt, jos mä laitan Hudson, niin Lindell saa Sandy Pelikankaan -1. Mä kokeilen tätä. Jos Hudson suuttuu, niin sit se suuttuu, mut. Lähdetään testaamaan. Jes. Missä oot Hyyssin repin? Kelatkaa striimiin. Siis draftissa tradeillä. Devils halusi luopua Hyyssistä. Sillä oli sopimus katkolla. Mä sain sen oikeudet hommattua ja tein sille diilin. Okei, eli 1 YV. Pikkasen on muuttunut. Koska Hudson pelaa 2 AV:ta tai kakkoskentässä, niin ehdottomasti 1 YV:lle ja muutenkin 1 YV:lle. Mikäs se meidän +5 1 YV oli? Eikö se ollut Byfieldi tähän keskelle? Näin. Ja kyllä mä olisin melkein Crosby laittaa ton 2 keskelle. Crosby on kuitenkin niin ovela pelaaja, että musta tuntuu, että se voisi kuitenkin auttaa meidän YV:tä. Eli tänne Eklundit ehdottomasti YV:lle. Niin kuin aina. Jostain, siis nämä on veljekset oikeastaan, ihan käsittämätöntä, että nämä saa enempää kemiaa yhdessä. No Mokke ei nyt oo. Mokke ei nyt tällä hetkellä oo. Kaikkea ei voinut saada. Mä otan Hopkinsin pois YV:ltä ja mä laitan Sidney Crosbyn tähän näin. Kyllä jengi nyt syttyy tälle, että Crosby on back. Hei, 43-vuotias Sidney Crosby. Tulee vielä kerran. One more time Crosby, one more time. My man. Tää on -2. Mä en tiedä auttaako se, jos mä laitan Sandinin tilalle vaikka... Ketä tänne voisi laittaa. No pidetään se nyt tollasena. Jes. GG ilman Mokkea. Älä nyt ilman Mokkea. Ei, meillä on veskarit. Blomqvist ja Rimpinen, ne parantaa. Sitten. Vielä viimeinen juttu. Kapteenit. Is it time? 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 Is it? It is. It is. Kaikki ymmärtää. Hyssy pitää Aan, McAvoy toinen A pois ja Sidney Crosby. Siis aivan ehdottomasti on joukkueen kapteeni. Missä se 87 nyt on? Missä se siellä se on? Näin. Crosby ei pelaamassa peliäkään Penguinsissa ilman Seetan rinnassa. Ihan sama, vaikka se on pois täältä joukkueesta ollut. Antti Niemelläkin ollaan voittu Stanley Cup. Sieltä tuli Rauskulta loistava kommentti. Se on just näin. Sitten mennään trade deadlineille. Katsotaan, miten pienet muutokset joukkueeseen vaikuttaa. Ei nyt mitään niinku ihan jäätävää isoja kuitenkaan.
Mut kuitenkin sen verran, että toi 6 ottelun tappioputki, niin tuohon piti reagoida. Okei, uudella joukkueella nyt on 2-2 rekordi. Meillä on vähän nyt se alkukäyden lento huonontunut. Mut katsotaan miten edistyy. Lindell McAvoy pari +5 oli kyllä yllätys. Boston häviö, Philly. Okei, miten me hävitään näin paljon, chatti? Devils, Islanders 5-0 voitto. Nyt mä halusin nähdä ennen trade deadline jonkunlaisen voittoputken tähän. Tää on edes semmosen hyvän runi. Nyt on 4 ottelun voittoputki, just näin. Tätä mä just haluan nähdä. Jengin pitää näyttää ennen tätä trade deadlinea. Sieltä tuli Montrealille 6-2 häviö, terve. Vielä on Chicago, Anaheim, Detroit, Rangers ja Dallas ennen trade deadlinea. Chicago. Liigan maalipörssi voittaa se Tappara äijä, tanskalainen. Chicago, Anaheim, noni, yes. Ja sieltä Detroit ja Rangers vielä, näin. Kyllä joukkue paras tosta noin. Katsotaan peli ennen trade deadlinea. Tehdäänkö tässä muutoksia? Otetaan scoutingiin tuolta oikealta. Tehtyjen maalien ja päästöjen maalien keskiarvo. Molemmat on tosi huonoja. YV on ihan ok, liigan 12. AV on itse asiassa ihan liigan paras. Sitä ei tarvitse muokkaa ollenkaan. Mutta me ollaan tehtyjen maalien ja päästetysmaaleissa molemmissa aika huonoja. Niin, Blitchfield, joo, just se. Unohdin sen nimen. Mutta vaikka me ollaan tehdyissä ja päästetyissä molemmissa aika huonoja, niin me ollaan noin korkealla. Se meinaa sitä, että me hävitään isomaalisesti, mutta voitetaan pienimaalisesti. Ja mä en tiedä mitä mieltä mä oon tästä. Hughes edelleen yli piste per peli. Hughes, Aho, Byfield on itse asiassa pikkasen huonontanut tässä. Että tää on pikkasen huolestuttavaa. Eklundi. Mut hei, Eklund, Terri on pelannut nyt tradein jälkeen paremmin. Ne on noussut sieltä -10. Hudson, McAvoy. Hyvin pelaa. Crosby. Siis miten Crosby tekee näin jäätävää tehoa 80 overallina? Se on niin elukka tää äijä. 9 pistet 15 peliä sinne Crosby. Toi tulee oikeasti olemaan vaikuttava tekijä tässä näin. Hopkins -18. Herra jestas. Toivottavasti Crosby vähän jeesiin. Hantsus ei oo tullut hyvin sisään -4. Mitäs puolustajat? Onks tää Noniin, nyt on, kattokaa. Timmis Josep +5/+1. Hyvä. Nää on ollut parempi. Sandi pelkkä edelleen -16, mutta se otanta on nyt pieni tuolla uudella parilla vielä. Se on pysynyt aika samoissa. Joo, Timmis pelannut +/0. Noin pitää tehdäkin. Ja maalivahdit. Ne on noussut yli 90. Mut kyllä nyt trade deadlineille. Meillä on 6 milliä palkkakatossa. Ja meillä on vaan yksi tavoite. Saada maalivahti. Hinnalla millä hyvänsä. Mä oon samaa mieltä. Tää voi hyvin olla mestaruuskausi. Mutta me tarvitaan veskari. Tällä veskarilla ei tuu Stanley Cupia. Me johdetaan meidän divariin ylivoimaisesti. Me ollaan playoff-paikkaa 6 pistettä edellä. Hyvä. Mitäs koko liiga? Täällä on me ollaan 7. Ja idässä me ollaan 3. Hyvä tilanne. Hyvä tilanne. Just näin. Pitäisikö Nuggetista saada jotain siirtoa? Ei sekään välttämättä huonoa. Mutta mennään trade deadlineille. Nyt eletään jännittäviä aikoja. 5 kautta siihen kesti, mutta nyt ollaan saatu kyllä hypeä päälle. Nimittäin tämän vuoden Penguins, niin kuka tietää mihin tällä joukkueella voi mennä. Sieltä tuli Dallasille häviöinen trade deadline ja säilytään nykyiset vanhat pelaajat. Noniin. Avaa viimeinen vaihtopäivä. Maalivahtia etsitään. Onko täällä yhtään veskaria, please? Joku, ei ketään. Ei yhtään maalivahtia oo saatavilla. Montebold, mutta Monteboldilla oli se 10 vuoden diili. Siis sillä oli 10 miljoonan diili. Se ei mitenkään mahu mun palkkakattoon. Se on mahdotonta. Se ei vaan niinku mahdu. Onko täällä muita veskareita? Ei oo. Tää Erssoni. Miten tää Ersson on pelannut? Meidän pitää käydä katsomassa. Kaikki keinot pitäisi vähän niinku käyttää nyt. 90.08. Se on ihan sama kuin meidän veskarit. Ei. Okei. Noniin. Sitten etsitään kauppoja. Meidän pitää manuaalisesti yrittää etsiä. Eli ensinnäkin, toi on ollut huono meille toi Nugget Hopkins. Se on ihan totta. Jos me saatais siihen tilalle joku. Onko Seth Jarvis? Ei sentään. Siis me tarvittaisiin semmonen niinku joku työmyyrä, voimahyökkääjä, sniperi, joku tämmönen tosta Hopkinsista, niin se olisi aika hyvä. Mä luulen, että semmoista ei ole kyllä saatavilla. Voidaan katsoa tuolta vaihdettavista pelaajista.
Löytyisikö täältä jotain semmoista 3 täsmähankintaa? Se on ehkä eka, ja sitten katsotaan sitä veskaria. Eli Busnevich, eikö sekin ole kuitenkin... Mittelstadikin olisi kyllä hyvä, mutta sillä on ihan liian iso diili. Me etsitään nimenomaan vähän pienempiä diilejä. Newhook voi, no se on pelirakentaja. Busnevich on työmyyrä. Busnevich voisi olla työmyyrä siihen 3. pariin. Sekin tienaa 10 milliä kaudessa. Mitä? Tuossa oli Nugentin Bingington. Mitä? Hetkinen. Ui, nyt ei poistuta kyllä mistään. Ai Nugentin Binnington. Hetkinen. Mutta onks Binnington... Etsi kauppa. No Binnington on kyllä clutch-veskari ja Stanley Cup-kokemus, mutta se taitaa olla aika huono overall vielä. Mut hyvä haku. Hyvä haku sieltä chatilta. Eli Nugent Hopkins... Binnington. Missä se Binnington oli? Tossa. No hei. Chatti. Tää on KH Binnington. Ei saakeli. Ei saakeli teidän kanssa. Teitä ei pitäisi ikinä kuunnella. Otetaan. Toi Newhook. Ei Newhook. No joo, no se, joo ei sittenkään. Glass on keskusyökkääjä. Aika hyvällä diilillä. Katsotaan toi Glass. Jos me saatais toi Glass Hopkinsiin, niin se voisi olla pieni parannus tälle joukkueelle. Sieltä. Cody Glass. Osaako se pelaa jotain muuta kuin sentteriä, koska Crosbylla on se 3. sentteri, nimittäin ei osaa. No ei se kyllä sit oo. Ei se kyllä sit oo. Okei. Toi on varmaan vaikea toi Hopkins löytää johonkin järkevää, kun ei ollut mitään hyviä trade-tarjouksiakaan siitä. Mistä me saadaan se veskari? Eikö se pitänyt se maalivahti hakea? Mulla on nyt 2 juttua, mitä mä haen. Hopkinsin laituri ja sitten se maalivahti. Mennään kaikki veskarit läpi. UPL on pienellä vaihtoarvo. On todella pienellä vaihtoarvo, mutta liian iso diili. Mä en ota UPL:ää 5 millin cap hitille 4 vuotta. Se ei ole vaan tapahtumassa. Tarvittaisiin joku semmonen halvempi. Katsotaan muuten diili, minkä toi loppujen lopuksi toi Wallstead sainas. Tossa se nimittäin oli. Wallsteadi, kattokaa nyt. Kattokaa mitä Calgary on maksanut Wallsteadille. Ja se ei otais kiekkoa kiinni. Spencer Knight. Katsotaan 8 milliä. Meille sopisi tällä hetkellä semmonen kokenut veskari. Tiedätkö semmonen Bobrovski-tyylinen, semmonen one more year-tyylinen veskari. Et viimeinen yritys Stanley Cup. Me tarvittais semmonen. Stuart Skinner, en oo ikinä luottanut. Täällä olisi se Dostali, Floridassa, mutta se tienaa 7 milliä per kausi. Ei. George, ei. Kokenut veskari, Fowler, ei. Saros, silloin... No Saros oli syvä, mutta silloin ihan jäätävä iso diili. Greaves, ei. Sorokin olisi niin, silläkin on liian iso cap hitti. Shesterkin, liian iso cap hitti. Volli, liian iso cap hitti. Monteboltti. Siis Montebolt olisi ihan täydellinen. Mulla ei oo vaan rahaa tohon 11 milliin. Mä en Vai onko? What? Hetkinen. Miksi mä en mene palkkakattoa tota ylemmäs, kun mä otan Monteboltin? Onks tässä Monteboltissa pidätetty palkka? Kato. Miksi Monteboltissa menee vaan 2 milliä cap hittiä? Mistä tää johtuu? Onks tätä palkkaa pidätetty? Nyt tarvii chattia apua. Mikä tää juttu on? Monteboltista ei mene yhtään cap hittiä. What the fuck? Onpa omituista. Silloin on vuosi jäljellä vaan, että mä voisin kyllä, koska ollaan jo deadlinella. Aha. Okei, no sittenhän me lähdetään Montebolttiin. Kun Montebolt on... Oi vitsi oikeesti. Lundqvist Montebolttiin. Deadlinein takia. Joo, Pittsburgh... No nyt mä ylittäisin palkkakaton enimmäissumma. Okei, mä luulen, että toi lagaa vaan. Mä testaan paljon, mun pitäisi pidättää, että toi menis. Joo, ei tämä... Toi vaan lagaa ilmeisesti. 3 milliä. Joo, mä olisin silti yli. Joo, Montebolt on mahdoton. Valitettavasti. Ravensberger, Markström, ei. Niklas Kokko, sytyn. Olis halpa. Mut onks Kokko sit vähän sama kuin toi...
Hei, nyt ihan... Siis Kokkon 83 ei ole saanut NHL-paikkaa, pelaa jäätävillä tilastoilla. 92,5 tällä vuodella prosentti. Se on pelannut 20 peliä NHL 90,6% 4 vuotta sitten. Tää ei oo paha, mutta se on tosi sama kuin toi Blomqvist on loppujen lopuksi. Mutta ehkä jos mä saisin semmosen Blomqvist-Kokko 1-2 duon siihen, niin se ei välttis olisi niin huono. Mutta mä katon nämä muutkin veskarit. Eli Toronto Stolars, silleen riitä enää. Bednar, ei. Koschekov, ei riitä. Swayman, 8 millin capit, joo, haista perstä. Winnipekki. Niin se on se Hellebakki. Markströmi, ei. Joo, kyllä mä teen nyt, mä teen tämmösen jutun. Mä sytyin tolle Kokolle, koska se oli pelannut aika hyvin. Me mennään nyt 1-2 duolla. Me mennään Kokolla ja Blomqvistilla, ja se kumpi pelaa paremmin, niin pelaa. Meillä on kilpailutilanne nyt maalivahissa. Mikä Ivankovic? Ivankovic, Nashville. Aha, meniks mulla ohi jotain? Nashville. Ivankovic, mennään. Maalivahdit. No mut siis, äijät, ihan jäätävä trade-value. Mä kokeilen. No onhan, siis on totta kai hyvä. 23-vuotias aloittava veskari. Ei oo kyllä pelannut enää niin hyvin, mutta toi trade-value on paha. Mä en usko, että mä saan ajaa tätä Ivankovicia. Mitä mä vaihan Ivankovicia? That's the issue here. Hansus on NHL-rosterissa. Mä sanon aika suoraan, että mä en saa tätä Ivankovicia. Niinku, mä heitän nyt ihan... Heitän Blomqvist tohon ja sit mä laitan... varausvuoroon. Mä heitän vaikka 3 tähän. Kun en mä voi oikein... Et ole täysin hakuteilla. Okei. Okay. Kossa, Detroit, aha. Apulais-GM käy kuumana. No Kossa olisi iso ainakin. Big goali. Kossa. No joo, no Kossa on toinen. Mut Kossa on kyllä ihan sama kuin on se Kakko. Chatti. Kakko vai Kossa? Kumpaa me luotetaan? Kakko vai Kossa? Molemmat mä varmaan saisin. Molemmilla on todella vähän NHL-kokemusta. Kokko vai Kossa? Otetaan mä otan äänestyksen tähän. Mä haluan nähdä mitä sanot. Start poll. Kumpi? Mutta tää joka tapauksessa tulee olla 1A, 1B tilanne. Eli mä yritän pitää kyllä tän Blomqvistin. Kokko vai Kossa? Nyt tää on chatin päätös nyt. Mä en puutu tähän. Mulle käy molemmat. No sama overall. Ihan sama overall. About sama ikäisiä. Mikä se oli mä tsekkaan vaan. Kohta loppuu aika. Joo, 12 asti oli aikaa. Nyt kello on 9. Te näette tuolta oikealta yläkulmasta. Noin minuutit menee nimittäin aika nopeasti. Okei, 70% sanoi, että Kokko. Mä olisin kyllä ollut samoin linjoilla. Mä oon muutenkin Kokkoa vastaan pelannut NRiin, niin siinä on fiilistä. Kokko on ihan huikea äijä. Okei, Niklas Kokko. Onks vähän pienempi vaihtoarvokin vielä? Otetaan Kokko tosta noin. Mä luulen, että Seattle voi luopua siitä aika helposti, kun sillä ei ole NHL-paikkaa auennut niinku missään vaiheessa. Me annetaan tää meidän aloittava veska prospekti tosta noin. Ja sit me heitetään vaan tähän joku, tieksä. Me heitetään tähän joku 4. Näin. Mitäs täällä? No okei, nyt mä annan vähän liikaa jopa. Toi aloittava veskari trade value oli yllättävän hyvä. Mä annan 7 ja 6. No niin, no sekin meni läpi. Okei, no toi Kokko oli ihan ilmanen. Siitä toi Kokko oli kyllä tosi hyvä. Toi sai halvemmalla. Rahantuloa ei voi estää! Aikaa. Kavo Rally Team Laakso, kiitos paljon. 2 eurosta 50 sentistä. Me ei oo pelaa. Hei, franchise-videoissa ei pelata. Jos se ei oo tullut vielä tutuksi. Kiitos paljon Rally Team Laakso. Noniin, sit edelleen mä haluaisin kyllä sen Hopkinsin tilalle. Mut se, onks Hopkins sit toisaalta playoff-pelaaja? Viime vuonna playoffeissa 21 pistettä kuitenkin. Et mä saatan kyllä luottaa siihen, että se playoffeissa parantaa. Kyllä mä luulen, että me mennään tällä. Ei täällä oo oikein ketään semmoista sytyttävää. Mä en tähän. Kyllä me mennään nykyiselle ja luotetaan se Stanley Cup. Me mennään kannuun asti. Trust the vision. Nyt Rimpinen jää sit varalle tonne
Se on kuitenkin NHLienkin mukana tullut, niin se jää varalle. Tuo NRin nippuu. Näin. Eli katsotaan tää hyökkäys nyt. Puolustus. Pidetään nää samana. Ehkä testataan Hudson, McAvoy, Pellikka, Lindell. Et tekeekö toi +5 oikeasti mitään, koska me hävittiin aika paljon, vaikka oli Lindell, McAvoy kimpassa. Mä pidän kolmoskentä tommosena. Jes, ja nyt maalivahit. Meillä on 1A, 1B-asetelma. Eli Rimpinen ja Kokko. Eli parempi pelaa nyt. Parempi pelaa. Pontus kokoonpano. No Pontus on semmonen... Pontus on varaa-äijä, jos joku ei suorita, niin sit pudotuspelejä varten. Mä voin kyllä katsoa Ungersörmin tilalle, jos mä laitan Pontuksen, niin että mitä tapahtuu tossa kemiassa. Se on itse asiassa enemmän miinusta silloin. Toi ei kyllä sovi päinsä. Tää on hyvä. Ja sit meillä on niinku Pontus, Holmberg. Muistakaa, että playoffeissa menee loukkaantumista päälle. Onks meillä pakkeja ketään Scratchissa? Ei oo. Onks meillä farmissa muuta ketään? Meidän pitää ehkä hommaa. No, Brunekkä Pieniemi, joo. No joo, pitää luottaa, että ei tuu loukkeja. Tää on kyllä... Mä olisin voinut kyllä katsoa jotain pakkeja varan vuoksi. Mutta ei mitään, tällä mennä. Jes. Miksi tuo supertähti vaikeustaso on niin helppo? Pelissä vai mitenkä? Kyllä mä sanon, että se on tässä GM-modissa ainakin itellä aika vaikea. Sitten chatti. Ruvetaan lähteä uuden veskariduon kanssa kohti playoffeja. Nyt mä haluun nähdä nyt jonkun winstreak ennen poffeja. Me yritetään mahdollisimman paljon saada nyt voittoja tähän näin. Ja mahdollisimman hyvä sijoitus pudotuspelejä varten. Se, että me pudotaan playoffeista, vaatisi jo ihmeen. Kohti kirkkaita, juuri näin. Joukkue on valmis. Ja heti trade deadlinein jälkeen, kattokaa nyt 3 voittoa. Ja yhteensä 4 päästettyä maalia näissä 3 matsissa. Siis, come on, 4 ottelun voittoputki. Hävitäänkö me enää ikinä? 5 ottelun voittoputki. Siis 1 kokkoko se vaan oli. No sieltä tuli 3-0 häviö, mutta meillä on jo yli 40 voittoa. Me ollaan rikottu jotain franchise-moden pisteennätys. Tai, anteeksi, voittoennätys muistaakseni. Ja kautta on vielä vaikka kuinka paljon jäljellä. Nyt tuli 4 ottelun tappioputki. Mikäs tää nyt oli? Me ihan hullu trade deadlinein jälkeen 5 voittoa putkeen ja sitten tuli 4 ottelun tappioputki. Päästäisikö me sinne 50 voittoon? Buffalo. Tässä on kaut jäljellä YKK, NV, 6, 7, 9 peliä. Me voitais päästä 50 voittoa. Kamo, ottakaa se 50 voittoa, se olisi nättiä. Mun mielestä 50 voittoa on niinku semmosen hyvän joukkueen merkki. Ja joukkue on kuumana oikeeseen aikaan. Playoffeissa ollaan jo, eli tabaskoshotti ei tarvii ottaa. Ihanaa. Viimeisestä 4 pelissä 3 voittoa, meillä on 50 voittoa. Kamo näin, että pystytte siihen. Couveri. Me hävittiin. Tarvitaan... Ei saatu 50. Rangersi ja Florida. Noniin. No mut 48 voittoa. Mennään kattoo vähän joukkueen tilastoi ja playoff-tilastoi. Congrats pudotuspelipaikasta. Kiitos. Tuntuuks vähän chatti oudotella playoffeissa? Tää ei oo tuttuu nimittäin. Hughes 89 pistettä. Ehdoton lottovoitto tälle joukkueelle. Mistään joukkue olisi ilman Jack Hughesia? 6 kautta siinä kesti, mutta nyt ollaan täällä. Hei, me tehtiin tää. No niin. Eklunditkin parani kauden loppuun. 60 pistettä. Vaikea tosi. Ei voi estää. Seppo! Nyt sinne päätyy Nyt asti. sinne päätyy asti. Toppa. Iso kiitos 2 eurosta. Terri 24 maalia, 49 pistet kakkosessa. Ei ihan katastrofi, voisi kyllä olla parempi. Kattokaa Sidney Crosbya. 43-vuotias. Siis tää on ihan jumala tää äijä. Se tekee vieläkin 0,5 pistettä per peli. Siis 3. kentässä. Ja saman tien niin kun, se on nostanut meidän 3. kentän kanssa plussa kentäksi. Ihan uskomaton kaveri. Pellikka on ottanut vähän vähemmän miinus nyt loppukaudesta, että se on hyvä. Hopkins on ihan katastrofi. Mutta tämän takia me hommattiin Hopkins. Kattokaa. Viime kaudella pudotuspeleissä Edmontonissa 21 pistet 18 peliä. Mä luotan, että Hopkins on playoff-pelaaja. Se teki, kuvitelkaa, viime vuonna saman verran pistet playoffeissa, kun se teki nyt koko kaudella. Holmberg, no se on siellä farmissa. Ungersörm. Pitäisikö Holmberg nostaa Ungersörmin tilalle, koska itse asiassa Holmberg on saman verran puolet vähemmän ottelut tehnyt saman verran pisteet kuin Ungersörm 3. Pidetään silmällä. Granlundi -13, no Mikke ei kyllä oikein 3. lähe. Joseppi 12, joo. Katos nämä puolustajat. Hudson, McAvoy, hyvä. Tää toimi paremmin mun mielestä näin, että Hudson ja McAvoy oli 1. Me voitettiin enemmän.
maalivahdit. Blomqvist. Niklas Kokko 93%. Okei. Kyllä nyt on semmonen juttu, että Niklas Kokko on ansainnut playoff-starterin paikan. 93%, ihan uskomaton prosentti. Yes. Noniin, katsotaan kuka tulee pudotuspelejä ensimmäisellä kierroksella vastaan. Katsotaan muuten vielä noi yksi juttu unohtuu. Joukkueen statsit totta kai. Tää unohtuu ihan täysin. Eli me voitettiin meidän divisioona. Loistavaa. Eli meillä tulee Devils. Itse asiassa ei varmaan tuu. Meillä tulee... No Devils on yksi vaihtoehto, joka tulee meille vastaan. Katsotaan toi itäinen, niin tästä saa suoraan kuvaa. Me oltiin koko idän kakkonen. Okei, meillä tulee Montreal mun mielestä vastaan ekalla kierroksella. Katsotaan vielä toi kohta. Tää on tosi... Florida on ihan selkeä ykkönen idässä, mutta sen jälkeen on kyllä tosi tasasta. Eli mikään ei tule helpolla. Kato, 90 pistettä, oli 3 joukkuetta tasan ja vaan yksi niistä pääsi playoffeihin. Tiukkaa oli tuolla playoff-viivalla. Hävitte pudotuspelejä ekalla kierroksella. Älä nyt jauha. Ja onko se Montreal vastassa? Kyllä. Montreal Canadiens! On sytyttävä, on sytyttävä. Montreal, tuu tänne näin. Tuu tänne näin. Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Tuu tänne näin. Tuu vittuun sieltä saatana takaa. Noniin. Sitten. Eli pari juttua playoffeihin, niin kuin aina. Asetukset, säännöt ja loukkaantumista päälle. Näin. Erän pituus, toi on ihan hyvä. Automaattiset maalivaihdot pois päältä. Coach ei laita sitä Blomqvistia sinne sisään, kun Kokko on ottanut 3-0 peliä putkeen. Sitten. Mä tallennan ja poistun tästä näin, koska mulla on aina semmonen fiilis, että kun ton loukkaantumisen laittaa samassa seivissä päälle ja pois, niin se ei niinku päivity. Mä en oo ihan varma, onko toi totta, mutta... Näin mä ainakin viimeinen edes uskoin, niin mä otan nopeasti tästä backiin. Ja sit katsotaan Montrealin rosteri. Millainen jengi meillä on vastassa? Pitkästä aikaa joutuu koskemaan asetuksia. Jep. Muuttuuko tää taustakin vähän? Tää on ollut muista keltainen koko franchise. Ihan outo fiilis olla playoffeissa, siis oikeesti. Siis ihan super outo, ei lopeta jaksoa nyt, vaan mennään vielä pudotuspeleihin. Sitten. Montreal. Suzuki, Caulfield, Demidov. On vaarallinen ykkönen kyllä vastustajalla. 2. Slavkovski, Stamkos ja Patrick Laine. Ei voida hävitä. Ei voida hävitä. Mites Pate on pelannut? 56 pistettä, 32 maalia. Mitä viime kauden 38 kaappia? Jumaleisha, Pate saanut vähän niinku niskasta kiinni itseänsä. Doug Roy Gates, 86 kolmoskentässä. Meillä on parempi kärki. Meillä on ehdottomasti parempi kärki, mutta Montreal on tasapaksumpi. Oi. Mä muuten unohdin tää. Mehän vaiettiin. Tässä on vähän vastakkainasettelua tässä sarjassa. Tässä on vastakkainasettelu. Lindholm. Tää on kova, yllättävän kova jengi tää Montreal kyllä. Fowler maalis. Siis mitä ihmettä? Mitä te sanotte paperilla? Siis mun mielestä tää Montrealin joukkohan näytti todella hyvältä. Totta! Keltaiset ledit. Mähän oon unohtanut ihan täysin. Mitä farssia tää nyt on? Okei. Montreal ihan sairas. Loukkaantumista päälle. Justhan mä laitoin. Alright. Noniin. Sitten. Kokko Aski ja Pittsburgh Penguinsin playoff-debyytti GM Tammenpään alaisuudessa. Ensimmäinen matsi. Halutaanko me tätä? No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitte tai kuolema. Noniin. Sitten. Simuloidaan ottelu. Musiikki. Nyt jumalauta äijät. Kamo! Paljon päättyy sarjachatti. Heittäkää veikkauksia chatti. Paljon päättyy. 2-1. McAvoy ja Lindell. Kakkos, toinen erä. Ja 4-2. Hei. Nyt, äijät. Ei voi eka playoff kevät. Eka kotikentällä, no niin. 1 miljoona maalia menee omiin niin kuin mennyt koko runkosarja. Ei tää lopu tähän. Ei tää pääty tähän. No niin, okei. Hei, tää oli eka peli. Tää on 1 peli. Tää oli vaan 1 peli tässä ottelusarjassa. Mut 6-2 turpaa saman tien. Mennäänkö me meidän... Hei, mä menen mun vaihtelevalla maalivahilla. Sehän on se meidän kombo. Meillä ei oo selkeä ykköstä. Niin huonon pelin jälkeen, niin pitää ottaa vaihto heti. Okei, toi peli oli ihan farssi, mut uskotaan, että seuraavan pelin lähtee. Mä en tee muita muutoksia. Jos mä pitää seuraavakin peli, niin sit mä muuta. Se oli se... Hei, chatti nyt.
Joo, kokkapu ehdottomasti. Vaihdetaan veskari ja mennään samalla muuten toiseen peliin. Ei tässä ole mitään hätää. Toinen peli. Mut nyt tää pitää hoitaa. Nyt pitää hoitaa. Nyt. Big boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Ensimmäinen erä. Tää on tosi tärkeä nyt. Kamo! Tää on tosi tärkeä. Hantsus ja Aho. Isot äijät. Kamo. Yve Montre. Älkää. Noniin, hyvä. Kamo. Ei, kuka ottaa boksia nyt? Kuka siellä ottaa jäähyjä? Hyys ja Lindel. Mitä helvettiä te teette? Ja kuka teki? Hantsusi. Nuori äijä. Siis apulais GM varas viime vuonna 7 rundilla eliittitason äijä. Ja täällä se dominoi ykköskierroksen. Ja terri. Törkeen iso... Älkää sulako. Minuutti. Oho. Naps, iso voitto. Noniin. Mä luulen, mulla on semmonen fiilis, että tässä sarjassa tullaan näkee. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Mä luulen, että tässä sarjassa tullaan näkee. Tää tulee olemaan pitkä. Mitäs muuten meidän AHLiakin pärjää? AHL-kausi loppu. Ne ei varmaan päässyt playoffeihin, ihan sama ketä kiinnostaa joku AHL. 3. matsi. Ja nyt palataan Montrealiin. Noniin, come on chatti. Big boys need to be big boys. 2-1. Hughes ja Byfield. Iso. Big boys need to be big boys. Toinen erä. Mut liikaa... Tää on se... Me tiedettiin, että tää on se ongelma. Tää on hyökkäävä jengi. Siis mikään johto ei ole turvallinen meille, kun me päästetään niin paljon maaleja omiin. Mutta me tehdäänkin maaleja. Me pystytään comebackkään näistä. Me ollaan koko kausi voitettu aika voitettu niinku pienimaalisia pelejä ja hävitty isomaalisesti. Tää on outo jengi. Kuinka pitkä YV me tarvitaan? Mitä? Me ollaan puoli erää pelattu YV:llä eikä tehdä. Erän loppu. Pitääkö mennä kattoo? Kyllähän me nyt mennään kattoo. Hei, viimeinen minuutti. Otetaan coachin paikka täältä näin. Siinä on Jack Hughes A-rinnassa. Mikä meno? Hyvä meno. Pittsburgh Penguins ekaa kertaa playoffeissa. Cam Tammepaa alaisuudessa. Tää on aika tiukka tunnelma. Sarja. Hei, mitä toi on mut erilainen. Mä en oo... Siis toi sarja... Näittekö te? Toi sarjaskore näkyy tuolla yläkulmassa. Ei mä päässyt playoffeihin koko vuotena, niin koko kautena, niin en mä tiennyt tota. Kattokaa toi vasen yläkulma. Tuolla näkyy toi sarjaskore. Siis ihan sairasta. Come on, hyvä EA. Ja sit mennään. Joseppi. Mikä kenttä meillä on täällä? 40 sekkaa. Hei, ykkös tarvitaan askiin nyt. Hieno niitti. Joseppi. Sandi Pellikko. Byfieldi. Byfield. Keskelle. Ja sieltä Jack Hughes, come on! Törkeä iso maali Jack Hughes. 3-3. Tää olisi iso peli. Montrealis varastaa nyt tää 3. matsi. Ja coachi syttyy. Mikä me coachi on ottanut kyllä vähän hittiä. Tuossa on jotain jälkiä tossa poskessa. Ei vältä siitä. Come on Jack. Me jäi. Ja lisää tulee. Ykköskettiä jatkaa. Aho, Byfield, Hughes. Ollut ihan pysäyttämätön ykkönen koko kauden. Ja Scheiffer seinille. Sitä ja Patelainen. Mitä ihmettä Patelainen tekee NHL:ssä vielä? Älä menetä hutsaa sinne kulmaan nyt sitä. Byfield. Oisko ykköskenttä uudestaan? Sebastian Aho ja menettä. Amon Aho nyt. Stamkos. Steven Stamkos. Ei mene Blomqvistille noin. Ei saa mennä. Hughes. McAvoylle. Tää on lämäriä viivasta. Siellä on vihun veskarilla numero 6. Voiko se numero 6 maalissa saada mitäänkin? Stamkos. Älä päästä! Hyvä Blomqvist. Joo, coachi on saanut kyllä kiekkoon aivan. Hei, mulla loppu paperi. Mun pitää käydä hakea. Vesikin loppu. No, otetaan tähän jatkoajalle. Kerjäks mä nopeasti hakea? Toivottavasti ei ratkea nyt. Mä käyn nopeasti.
Peli päättynyt. Ei oo. Hyvä. Come on, chat. GM lähti kesälomalle. Ei. GM on vähän flunssaa vielä, niin tarvii paperilla tästä. Muuten on räät naamalla. Hyvä Blomqvisti. Noniin. Ei, mä laitan kolmoskentä. Sidney Crosby ratkaisee tän peli. Uskotteko kotona? Kamo. Noniin Crosby. Siis meidän äijä, ihana äijä. Lindell tulee Crosbylle. Ungersörum laida. Crosby ampuu! Ei! Se olisi ollut hieno tapa lopettaa tää matsi. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Mutta ei loppunut tällä kertaa. Kamo. Kuka tekee sen maali? Is it time? Is it time? Is it time? Is it time? Is Ja it? kolmonen. Slavkovski. Sandi Pellikko. Pelannut vähän huonon kauden Pellikka, mutta nyt kaikki annetaan anteeksi. Me ollaan kuitenkin playoffeissa. Kuka nousee tällä hetkellä esiin? Mihin se sarjaskore hävisi tuolta yläkulmasta? Sehän oli tossa äsken. Mitä? Taitaa vähän lagaa. Laine. Miten tää Laine nyt vaikuttaa vihun vaarallisemmat pelaajalta? Ei voi Pate tulla, hei. Viisalinden laitat. Ei jumala. Okei, me tarvitaan kakkonen. Kakkonen kehi. Nopea vaihto. Lindeli. Mitä Lindel tekee hyökkäyksi kärkenä? No siitä sitä... Esa, anteeksi. Melkein ratkaisee. Fowleri. Ja nyt Eklundit kentälle. Kakkoskenttä ja ykköspari. Ei laita toi kolme. Laita aggressiivinen hyökkäyspää aloitus. Ja nyt ratkeaa tää peli. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Siitä. Eklundi. Laittaako Hudsonille? Eklund. Hudson. Viivaan McAvoylle. McAvoy. Eklundille. Terry. McAvoy. Eklund. Ei laita. Eklundin veljekset. Nyt taisi olla eka kerta, kun mä huomasin, että toi toinen Eklundi on raitti. Mä puhuin mun vittu 5 lehti hyökkäyksestä tuossa alkustriimissä, mutta okei, selkeä. Eklundi hakee raitilla kuuttiin, hyvä kuti. Mä jotenkin aina ajattelin, että se oli lefti, kun se pystyy pelaamaan KH ja VL. Miksi se voi pelaa OL, jos se on raitti? No mutta toihan on hyvä tieto. No nyt se sarjaskore tuli sen. Duck, laittaa syvä. McAvoy. Laitaa. Me tarvitaan ykköskenttä nyt kentälle. No annetaan kakkoskentän vielä. No vihreällä. Eklundi. Oliks tää nyt Victor vai Eklundi? Taitaisi olla Victori tää huonompi. Victor. Raitillapa Victor ja William on se lefti. Mä tarvitsen vaihon, mutta nyt pitää takakarvaa. Ei voi vaihtaa kesken takakarvi. Ei voi tehdä niinku Tammenpään Viapros. Terry. Eklundi. Joo, nyt otetaan vaihto. Ykköskenttä. Joo, se jotenkin näkee, että toi Eklund menettää tonne. Oli hyvä ottaa vaihto tähän paikkaan. Montreal heittää. Mutta Montreal on ihan helisemässä tällä hetkellä. Jyys. Laidasta. Syvää. Byfield on hyvä näissä karvaustilanteissa. Ei saanut. Suzuki. Stamkos. Steven Stamkos. Siniviiva yli. Vanhoilla jaloilla. Suzuki. Siellä Demidov jo kaatuu, mut et sä sillä saa kiekko. Nugent Hopkins. Hudson. Mitä tekee apu laidasta? Hughes. Siis toi Jack Hughes on ihan sairas. Pitää käsiin naamalla. Noniin, kolmosketja. Ja onko Sidney Crosby? Oisko se? Come on. Mikä legenda tullut takas kutoskaudelle. 43V, voittaa aloituksen, Sanni Pellikko. Mitä helvettiä yhdellä kädellä? Mikä toi oli? Siis farmiin saman tien tommosista. Mitä näittekö te? Sanni Pellikko lähtee viivas alimpana hakee yhdellä kädellä diikkiä. Ei voi ratketa tähän ja Blomqvist ottaa pikkasen isoja. Siis nyt, hei. Siis mitä? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Okei, ykkösketju. Jos tää nyt ratkeaa siihen, että tosta menetään kiekkoa ja sitten hyökkäys. Hyvä Aho, ei ratkea onneksi. Hughes. Tää on kyllä ihan sairasta. Siis tää Hughes, Aho, Byfield. Tää on ihan käsittämätön ketju. Hughes. Kato kun se mitä tää Hughes tekee?
Miten Davis päästi toi ja meille jostain Kemelistä? Lindeli ampuu. Ei, Dobson. Taittais melkein vaihto varmaan. Joo, ykkönen aika hapoilla. Pitäisikö antaa neloselle yksi chanssi? Mä jotenkin kyllä luotan neloseen. Nelonen on ylivoimasti mun huonoa ketju. Siellä on kyllä Mikael Granlund. Aho. Kato! Aho! Hyys! Byfield syöttää ohi. Oli hyvän näköinen. Kohta menee toista jatkoaika. Lindholm. Pitäis ottaa vaihto, mutta pitää takakarvaa. Ei saa vaihtaa nyt, Lindholm. Heittää syvään. Nyt ehtii vaihtaa. Ota kolmosketju. Luotan kolmosessa on kokenut aijaa. Nugget Hopkins, yli piste per peli viime vuonna playoffeja. Sidney Crosby. Mä laitan paljon kolmosta kentällä. Hopkins. Mitä sä teet? Ungersörm. Hopkins ja Crosby oli siellä. Hyökkäyspää aloitus ja kakkoskenttä. Nyt Eklundit ja kolmospari. Ja näin. William Eklund aloituksessa. 15 millin pahvilla. Onko joukkueen ylipalkatuin pelaaja? Pitäis voittaa noi aloitukset. Slavkovski. Meillä on kolmospari nyt. Ja kato, kun se Timmins antaa sen kävellä. Ei me ikinä Blomqvistille noi Timmins. Terri ja Eklundit. Mitä miehet keksii? Eklund. Syöttää... Siis toi kolmoskenttä on ihan sikana parempi kuin tää kakkonen. Hieno niitti Josepilta. Ja Patelainen. Laidasta. Lindholmille vasemmalle. Lindholmi. Keskusta kiinni. Kunnan keskelle ei pääse. Hieno Timmins. Nyt tarvitais vaihtoa. Otan kolmospari. Tai kolmoskenttä, anteeksi. Joseppi syvä. Ja onko Crosby sinne? Laita. Crosby! Ungersörm! Mikä toi koppi oli? Terve. Ja kolmoskenttä ratkaisee tän peli. Uskokaa tää. Hyvä kolmonen. Pikku uploadit katsomasta kolmoskentällä. Noniin. Crosby. Häviää aloituksen. Mitä toi on mahdollista? Crosby. Keskelle Ungersörmille! Siis voisko joku ratkaista tän pelin? Ei herra jestas. Kolmonen jatkaa. Täyspaine päälle vielä. Crosby. Nyt pitää voittaa tää hyökkäyspää aloitus. Ei. Ja häviä. Siis perkelee. Caulfield. Ei vissi se ratkee nyt. Menkää siihen iholle. Se voi antaa kävellä tosta noin. Hudson. Crosbylle. Hopkins. Heittää syvää. Nyt pitää karvaa se, jos sä heität tosta syvää. Hieno Ungersörm. Pitää kyllä voittaa noi kiekot. Okei, tarvittais taas... Mä venään, että toi ykköskenttä on fresh. Ei kun täällä on erän lopussa kohta. Mäkä voi. Eliittiprospekti ratkaisee se nelosen. Se on pelannut hyvin se Hantsus kyllä. Oot oikeas. Hantsus on tehnyt isoja maaleja tässä ottelusarjassa. Mä en antanut neloselle yhtään vaihtoa tohon erään. Mun pitäisi ehkä laittaa nelonen kentälle. Mut ykkönen. Heitetään ykkösen jälkeen toi nelonen. Annetaan neloselle yksi chanssi. Noniin, mut Aho, Byfield ja Hughes. Koska viimeksi pelattu toinen jatkoaika. Nää on kyllä harvinaisia. Aho. Keskelle Byfieldille ei vieläkään ja Hughes. Mut kyllä me ollaan oltu parempi joukkue tän jatkoaika. Tää jengi ansaitsee tän peli. Mut NRissä ei aina toimi ansaita logiikka. Hughes. Aho. Sebastian. Alueelle. Sebbe. Laittaa Hughesille. Ja ripari sisään Aho. Siellä on Fowleri kiekon päällä selällään ja ei uppo. Noniin, neloskenttä. Joo nyt. Ei tuu mitään ilmaiseksi. Jos me mennään päätyyn asti, niin tää on muuten pitkä striimi, mut sitähän varten, että täällä oottekin. Ei oo helppo reitti. Ei oo helppo reitti. Jätkä pelasi niinku helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Mennään eteenpäin. Slavkovski. Ei vitsi. Kato! Jos soi heti maalis, kun mä annan neloskentälle aikaa, niin... Kato heti jotenkin, ei näytä vakuuttavat kuin neloskenttä. Mitä sä Mikkel teet? Mitä täällä tapahtuu? Neloskenttää? Ei jumalau. Nelonen ei pelaa enää vaihtoakaan. Siis mitä täällä tapahtuu? Siis näittekö te? Lindell ja Granlund heitti rännei puolelle toiselle ilman mitään logiikkaa ja melkein se on omissa. Ei mene nelonen enää ikinä tonnekin jäälle. Noniin. Teidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Noniin. Stamkos vastaa Aho. Ja Ahohan hoitaa. Hyvä Sebbe. Ykköskenttä sentteri. Kuka teistä on sanonut, että Aho ei pystyisi voittaa ykkösen sentterinä? Kyllä se voi. Voi voittaa Stanley Cupin. Laineelle. Mua pelottaa tää Pate jotenkin. Tää Pate on ollut jotenkin... Kato nyt, se takakarvaakin täällä. Epärealistinen laine. Jussi.
Miksi mulla tuntuu, että mulla on ääni tässä lähdössä? Ei oo ollut tämmösiä 2 tunnin... Juu. 2 tunnin huutosetteen hetken. McAvoy. Aholle. Jos tuntuu, että ääni lähtee, niin sit mun pitää kyllä oikeasti lopettaa, koska se oli 4 päivää pois viime viikolla, niin sitä ei pysty kyllä. Stamkos. Ja siis milloin tää peli loppuu, herra jestas. Aho, nyt tarvitais vaihto. 3. ketti. Ykkönen ja 3 on mun 2 parasta ketjua tällä hetkellä. Hopkins. Ei, mikä toi no-look-passi oli. Keitsi, syvä. Nää pitää McAvoy hoitaa, mut meillä on McAvoy ja Lindell, tää pitäis purkaa. Just näin, Lindeli. Eklundille. Nugent Hopkinsille. Miksi täällä on Eklund, kun mun piti laittaa 3. kenttä sinne? Eklund pelaa 3. Missä Crosby on? Doc. Eikä Crosby loukkaantunut muuta. Ungersöry. Siis mitä täällä tapahtuu? Ratkaiskaa nyt joku tää. Tää on pisin peli franchise-sarjojen historiassa. Nugent Hopkins. Ei laita. 50-50 melkein laukaukset. Eklund. Caulfield. Ungersöry. Josep. Laidasta. Heittää dumppia. No älä nyt lopeta sitä karvausta, kun sä kerran heität sen dumpi. Mulla on kaikki kentät hapoilla. Mun pitää antaa 4 toinen chance. Gates. Et pääst, hyvä. Ja nyt 4. kenttä. Toivotaan, ettei tapahdu mitään farssia. Esa Lindell nostaa. Pelaa vähän aikaa Esa itsellesi. Ei jumala, sä oot kyllä niin turha ton kiekon kanssa. Caulfield. Lindell. No Lindell kyllä menettää paljon kiekkoja tuolla maalin. Kapanen. Nyt. Siis tää 4. kenttä ei pääse ylöspäin. Katso, siis tää 4 on aivan farssi. Granlundi. Mikke, haluuksä se Stanley Cupin Mikke? Nyt olisi aika näyttää. Ihan hullu passi Oliver Kapaselle, Hantsus. Mikke! Ei. Ja 4. Nyt näyttää hyvältä tää 4 peli. Kapanen, Hantsusi. Herran jestas, Kapanen. Siis ihan hullu vaihto 4. Annetaan pienet taas. Miten toi saa, että voi vaihtaa kenttiä, kun on katsomassa? Pitää ottaa toi valmentaja paikkalu. Mun ääni ei ollut kyllä valmis tähän playoff kevääseen vielä, täytyy sanoa. Hudson. McAvoy. Terry. Ja räpylä heilu. Fowler. Fowler on kyllä kova äijä. Nyt 1. kenttä ratkaisee tän peli. Kamo. Tärkeä aloitus. Aho voittaa nämä aloitukset. Mä luotan Ahon tossa ympyrässä. Ja mä luotan Jack Hughesin kentällä. Ja häviä. Siis ei jumala. McAvoy. Siis me ollaan kohta 3. jatkoilla. Aho heittää syvää, kun Byfield olisi läpi. Byfield. Kuka tän nyt ratkaisee? Siis tää on ihan superhapokas ottelu. Rischer. Mutta Montrealille ei ole kyllä maalintekopaikkoja. Meillä on kaikki parhaat maalintekopaikat ollut. Kyllä harmittais hävitä tää matsi. Lindholm. Doc. Roy. Syvä. Nyt 2. ketju. Älä. Mitä siellä tapahtuu? Eklundi. Hei, kiekko pois alueelta nyt. Et sä voi menettää tossa. Joo. 4 pelasi niin hyvä vaiho äsken, että mä annan 4 uuden. Mä annan 4 chance. 3. jatko alkaa mittaa jo yleisökin kestävyyttäkin. Kyllä. Ei siis toi Sandi Pellikka on. Sandi Pellikka, hei. Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostauksesi mulle? Okei, 2. kenttä palaa. Mä jotenkin toi 4. kenttä omista lähettää, se on jotenkin riski. Ahistaa liikaa. Vähän sama GM. Viiva, älä. Lundqvistkin ottanut iso koppi. Lundqvist pelaa kyllä 1. maalivahdin paikkaa itse. Nyt 3. kenttä. Me tarvitaan Crosby tohon aloitukseen. Jos nyt... Crosby on muuten loukkaantunut, jos nyt ei tuu Crosby tohon. Hyvä. Okei, Sidney Crosby on täällä. Kamo, joukkueen kapteeni.
Lindell. Nugent Hopkins. Päätyy. Oisko Sidney Crosby? Mitä toi kaverin maalivahti oli tuolla perseellä? Laine. Pate. Ungersööry. Lindell. Sandin Pellikka. Hopkins. Lindell. Ei jumala. Stamkos. Lundqvist. Lindellille. Lindell. Siis Sandin Pellikka jälleen kerran. Mä lupaan, että mulla ei ääntä huomenta Sandin Pellikan takia. Crosby heittää syvää. Okei, kakkosketju. Nyt mä kyllä vaihoin ketjut, kun on vihulikijakko, mutta onneksi se tuli hassu. Sandin Pellikka, hei. Aika. Tulee pakoon nuori Kovatsuk veke sieltä. Kolmas jatkoaika. Siis tehkää nyt joku niinku ihan niinku chatinkin puolesta. Ja kolmatta jatkoaikaa. Mäkä voi. Hughes. Lauleta. No se heti pystyy. Hughes. Ei vitsi, laittaa suoraan Schäferillä. Suzuki. Caulfield. Byfield. Rekka. Mene nyt rekka sinne. Schäferi. Hei, te tiedätte kuinka perseessä toi Schäfer on. Hyvä. Byfield. Mene. Ei! Jalat alta, tuomari! Jalat alta! Tuomari! Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Byfield vedetään ja ei ratkee tää tuomari farssiin tää! Ei ratkee tää tuomari farssiin tää! Tuomari, siellä on Byfield! Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Siis Byfield vedetään törkeästi nurin. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Siis aivan täys katastrofi, aivan täys tuomarifarssi. Byfield nousee alueelle. Hei! Miten sä kaadut Oliko Ronaldo? Ei jumalauta. Me oltais ansaittu toi voittochatti, vai mitä? Me oltais ansaittu tuomariskandaali. Byfieldin asenne on parantunut jää-ajan takia. Selkeä. Jaha. No, mennään nelospeliin. Siis me oltais ansattu toi voitto. Mun mielestä jengi pelasi hyvin. Tää nyt oli ikävätä ottelusarjan kannalta. Noin 50-50 pelit on vaan voitettava. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Noni, jes, Eklundit kapane. Okei, jes, tätä tää jengi ei häviä kyllä enää. 6-2. Loistavaa. Ja kuvitelkaa, tää sarja olisi nyt 3-1 jo. Mut me ollaan parempi jengi tässä ottelusarjassa. Mun mielestä se on tullut okei. Pierre-Oliver Josep on loukkaantunut. Hän on pelikunnossa 6. joulukuuta. Täällä on vapaa spotti, mut kuka siihen nousee? Ei saakeli, nyt pitää farmista nostaa. Jonkun pitää nostaa esiin. Tosta kokoonpanon muutoksi. Toi oli yksi parhaista pelaajista silleen, niin kun loukkaantuu, jos joku niin kun pitää päättää, että joku loukkaantuu, mutta silti niin kun ikävä tilanne. Kokoonpano siirrot. Kelle me annetaan chanssi? Täällä on, tää Brunikke on varmaan paras. 78 overall, 24-vuotias, tää on top 4 potentiaali. Tää voisi nousta vielä overalliin, jos se pelaisi hyvin. Pieniemi olisi toinen, mutta se on 3 overallia pienempi, niin kyllä mä luotan tähän Brunekkeen. Brunekkeen tohon tontille. Jes. Oho, mitä Ville Koivunen? Ei mulla sulle ole mitään asiaa. Pysy vaan siellä penkin päässä. Ihan sinne penkin päähän. Noniin. Sitten mulla meni nämä parhaat ketjut, niin nyt pitää muokkaa nää, että menee ne oikeat. Eli ykkönen oli Aho, Hughes ja Byfieldi. Kakkonen on Eklundit ja Terry. Holmberg on Viltissä. Sitten on Ungersöörym, Granlundi, Kapanen.
Coach haluaa laittaa Crosby penkille. Mä en tiedä, onko se ihan sekasin. Siis Crosby on ihan god. Crosby lähti C. What? Minkä takia? 1 kuukausi maksaa 500 €. Palai! Iso kiitos ykkösketjuun liittymisestä, jäseneksi liittymisestä. Iso kiitos. Kamo! Hantsus. Joo, Hantsus tähän. Tää on kova. Hantsus, Kapanen, Kraan, Ungerson, Crosby, Nukentovkis. Just näin. Sitten Lindell. Joo, Hudson on hyvä ton McAvoynkaan. Ja sitten Sandy Pellikka tohon. Siis Sandy Pellikka on kyllä viltis, jos mä vielä kertaakaan näen sen sekoiluun niinku enempää. Ja sit mun pitää vaihtaa tää ykkös-YV, koska... Okei, no tääkin YV olisi +5. No itse asiassa meidän YV ei ollut top 10 kyllä tällä kaudella. Et mä voisin kyllä antaa coachin visiolla. Mennään coachin visiolla nää YV, et katsotaan mitä tapahtuu. Sen verran mä muutan coachin visioon, että mä heitän Crosbyn Mä heitän Crosbyn tohon YVlle. Noin. Sandy Pellikalle se just joo. Just joo. Ootteko tää ihan sekas? Noniin, ja siis mitä? Minkä takia Sidney Crosbylle ei ole kapteenia? Mikä juttu tää on? Ja Byfieldin asenne on huono, että häneltä viedään. Joo, noniin, jes. Ottelusarja on 2-2 ja paluu Pittsburghiin. Jos me hävitään tää matsi, me oltais vierais selkä seinää vasten Montrealissa. Tää on ottelusarjan tärkein matsi tähän mennessä. Come on. Lähdetään simuloimaan. Noniin. Iso ykkönen. Kakkos. 3-2 johto 3. erä. Tää on tiukka matsi. YV. Suorittaako tää coachi YV? Ei suorita. Pitääkö se laittaa heti takas? Tää äijä. Sä oot niin jumala. Hei. Tää sarja olisi jo tässä. Jos ei oltais näyty tuomarifarssia. Kolmospeli jatkoajalla. 3-2 ottelusarjan johto Montrealin mentäessä. Nyt laitetaan pakettiin tää. Oikeesti. Näin. 6. Montrealissa. Tässä on yksi suunta ja se on voitto. Joo, Blomqvist on pelannut hyvin playoffeissa. Oikein soot. Ensimmäinen erä. 1-1. Tiukkaa tekee Byfield ja Laine. YV-maali. Toinen erä. Ei tää mene sen 7. Ei tää voi mennä sen 7. Nuken Hopkins. Kamo. 2 YV-maalia jo. YV toimii nyt. Puretaan. No, jes. Kamo. Voitetaan tää peli. Totta kai. Mitä te luulette? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Mulla on vain yksi kommentti tähän. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Laitetaan kaikki isot täältä nyt. Big boys need to be big boys. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Mulla on coachille asia. Pelisuunnitelma. Mulla on suositellut, jääajan jakaminen. Hyökkääjät. Ja me pyöritään 3 ketjua. 4 eikä jäällä nyt. Sitten puolustus. 2 ekaa pari. Pyöritään ylintä 4. 3 pari ja 4 ketju jää nyt pienelle jääajalle. Parhaat pelaa. Noniin. Ja sitten 7. peli. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Ei tässä ole mitään muutettavaa tässä näin. Noniin, kamo. Mä mietin vähän aikaa, että mä sanoin, että hetkinen, että sulla on varaluistimet, millä sä et voi pelata. Miksei sulla ole sit varaluistimia, millä voi pelata? Tota ei pitänyt laittaa, mutta toi on hyvä motivaatiopuhe. Noniin. Ensimmäinen erä, tää mennään hiljaa minuutti kerralla. Tarvitaan... Oltais tarvittu se ensimmäinen. Miten meillä on 3 vetoa ekaan 10? Nyt vähän tsemppiä äijät.
Ei jumalauta. Ei jumalauta. Idän kakkosena ei voida putoa ekalla kierroksella. Seitsemäntoista 6 vedot, herätys nyt! Joka äijä nyt. Hyvä, Sandi Pellikko. Kamo, me noustaan tää peli vielä. Meillä on 8 laukasta tässä pelissä. Mitä helvettiä te teette siellä jäällä? 7 minuuttia. Okei, tää toinen ero oli parempi. Me parannettiin. Meillä oli joku 15 vetoa tohon vikaan 10. Noniin. Mä tuun kovaa siihen pukuhuoneeseen. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Viimeinen erä. Kamo. Me tarvitaan se häkki. Kamo ja Troiteri! Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Ei jumalaut! 10 jäljellä. 8 minuuttia. 7. Mä menen kattoo vika femmo. Siis mua ärsyttää, kun se Game 2, tää sarja olisi pitänyt olla 4-1, mut nyt keltaista katsomus. Kamo, syttykää nyt siellä chatissa. Miksi meillä on 4-kenttä, kun mä sanoin, että 4 ei laiteta sinne? Coachi! Hei, mä en oo nyt valmentaja paikalla. Mitä ihmettä? Valmentaja. Hei, nyt hei, fanit ei saa luovuttaa tässä vaiheessa. Pitää seisoo nyt jengin tukena. Täältä noustaa, Hudson. Kapanen! Mulla loppuu ääni oikeesti, me ei voida jatkaa tätä enää tän jälkeen. Kapanen ja längeistä. Mitä sanoo veskari? Ei saa mitään kiinni. Ja mä sanoin jo tässä vaiheessa, vaikka me päästään jatkoon, niin tästä striimi loppuu nyt, koska mä pelkään, että ääni lähtee taas. Byfield. Suzuki. Nick Suzuki. Demidov. Ampuu. Se on 7. peli. Aho. Syvä. Hei. Byfield, hyvä. Nyt pitää voittaa nämä 2. Mitä? Mun pitää katsoa täältä aina nämä vaihot, kun mä en näe tosta facecamilla. Aho, ampuu, Fowler. Kakkosketju. Eklund. Lindell. Sandin Pellikka menettää se. Ylös sieltä Sandiin, ylös! Scheffer. Pate Laine ei ratkaise tätä. No onpa vaikea peli. Me ei luovuteta chattiin. Uskotaan nyt tähän. Uskotaan tähän hommaan. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitte tai kuolema. Siinä oli suora puhe coachin suusta. Noniin. Mä teen vielä yhden jutun. Mä laitan Crosbyn lisähyökkääksi, koska kun mä otan sen veskan pois, niin Sidney Crosbyn on pakko olla kentällä.
Ei saakeli. Missä se nyt on? Viimeinen minuutti. Noniin. Pate ei oo tänne tulossa. Kamo. Me tasoitetaan tää peli vielä. Patrick Laineen maaliin tää ei ratke. Aho. Hudson. Hughes. Mikä tää on? Mikä tää neppi oli? Slavkovski. Laidasta. 50 sekuntia. Me tarvitaan kyllä maalivahti poiskin kohta. Aho. Nyt pyöritään ihan väärässä päässä. Hudson. Mitä siellä tapahtui? Kiekko ylöspäin nyt! Byfieldi. Otaks veska pois? Ei ehkä vielä. Byfield. Päälle sinne! Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostauksesi mulle? Mä vannoin, että tää Montreal tulee mennä pitkälle. Siis mä luulen, että me oltiin oikeesti aika lähellä niin jotain hienoa. Jack Hughes vetää tolppaan 30 sekuntia ennen loppuun vielä. No mut hei, tää siis, no joo ei siis perseestä. Mitä mä nyt tässä, en mä nyt lähde yrittää laittaa paskaa ympärille mitään hopeareuduksia. Paras kausi oli tähän asti. Mä toivon, että Crosby ei lopeta. Oli siis vitsi Crosby, kun olisi nostanut kannuun, kun... Oliver Kapasen Vantaimer. Joo. Mä haluun nähdä sen. Mitä siinä tapahtui siinä Jack Hughesin one-timerissa? Se oli niin lähellä kuin voi ikinä olla. Siellä meidän uusi ykköstykki oli ihan prime maalintako tontilla. Me pystytään ensi kaudeksi aika sama rosteri mun mielestä pitää. Et se nyt on se positiivinen juttu. Jack Hughes, maskit. Ai että. Ai että. Ai että. Ai ja Byfieldi. Byfieldi kesällä vähän Ronaldoa, kato päällä tosta sisään. Ei. Olipa sairas kausi. Ihan siis ihan sairas kausi. Nyt meni kyllä mielenkiintoiseksi, miten tää franchise jatkuu tästä. Katsotaan kuinka voittaa kannun ja katsotaan lopettaneet pelaajat, koska mä haluan nähdä tämän jakson lopuksi, että jatkaako Sidney Crosby vielä. Olisihan se hienoa. No sillä nyt ei mitään väliä, että Joseppi voi pelata. Patrick Laine 2 ratkaisuvaa maalia ja... Oi, olipahan kausi. Meillä on 3 kautta aikaa vielä. Se palkkakatto tulee olemaan meidän pahin vihollinen. Mä en nyt muista, ketä pelaajia meillä oli. Katsotaan tähän jakson loppuun vielä, kohta nähdään se Stanley Cupikin. Mut ihan sopimukset. Mua kiinnostaa, että ketkä pelaajat. Hudson on ufa. Hudson on ufa, Sandin pelkkä RFA. Onks mulla edes rahaa Hudsoniin? No joo, ensi jaksossa tulee aika mielenkiintoinen. Mut suht sama nippu voidaan niinku pitää. Se nyt on tärkeintä, mutta toi Hudsoni ei saa kyllä lähteä mihinkään. Utah Oilers 4-0. No, katsotaan kuka voittaa.
Siis toi olisi pitänyt olla me. Toi olisi siis... Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Siis ihan, onks tää joku vitsi? Onks tää real life? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostaa? Onks tää niinku EA joku trolli? Siis mitä täällä tapahtuu? Mulla oli ei. Hei Crosby. Kaikki antaa uploadinnu Crosbylle ihan oikeesti. Mikä ura on mies vetänyt? On respect. Sidney Crosby, Marchand, Panarin, Duchesne, O'Reilly. Nyt on isoja lopettajia kyllä. Hattu päästä Crosbylle. Me ei saatu Crosby. Siis oli niinku... Siis... Mut mä jotenkin se Montrealin jengi näytti tosi hyvältä. Oli kyllä fiilis, että toi saattoi olla just Stanley Cupin ratkaiseva sarja. Tai silleen, että ei toi Montrealin kannu nyt yllätä mua. Kun katso niitten jengiä ja... Katso tota ottelusarjaa. Mutta playoffeissa yleisesti katsotaan vähän miten kaikki pelas. Byfield -6. Hughes. No ihan hyvin pisteet teki. Mä en tiedä mitä Hughes ja Byfield on -6 ja 5. Siis ykköskenttä otti ihan sikan miinusta. Crosbykin -5, 2 pistettä. Mitäs maalivahit? Joo, no niin siis veskapeliä meillä ei ollut. Siis ei ollut. Lundqvist pelasi pari peliä hyvin, mutta ei sit sen enempää. Sandi Pellikka oli itse asiassa meidän yksi parhaita pelaajia, vaikka mä haukuin sitä aika paljon. Mennään kattoo Montreal. Suzuki 28 pistettä. Tää oli kyllä tasapaksuinen nippu, joka me oltiin niinku enemmän kuin lähellä voittaa. Crosby valmennuksen, se on kyllä totta jo. Crosby pitää saada coachiksi. Ei jumalauta. Muuta. Vielä kun katsotaan noin palkinnot, niin mä näytän teille nopeasti runkosarjan pistepörssi. Mä unohdin näyttää sen. Mä tiedän, että jengiä kiinnostaa se. Kuka teki eniten pisteet runkosarjassa. On se vikku hymy tohon noin. 124 pongo. Teuvo Teräväinen 111 pistettä. Siis mikä tää Teuvo on? 84 Teuvo 111 pistettä. Anteeksi. Yes. Alright. Sitten vielä. Lopetetaan jakso kauden palkintoihin. Stanley Cup-voittaja on Montreal Canadiens. Siis pudotuspelikaavio. Tekeekö niillä muita vastaan edes tiukkaa? No niin, no Floridaa vastaan niillä oli 7 pelin sarja. Siis tää oli käytännössä, jos me oltais päästy voitettu Montreal, niin se olisi ollut Floridaa vastaan käytännössä Stanley Cupista sit semifinaalit. Käytännössä, mitä tää nyt näyttää, että tää kaavio meni. Huhhuh. Isoja askeleita oli. Isoja askeleita oli tällä kaudella. Arturs Matthews, Bedard, Hartti, James Norris, Makar. Makar on voittanut melkein kaikki. No joo, itse asiassa on Quinn Hughes voittanut jonkun. Lady Big Nylander, oho. YouTubettaja Calder, Smirnov. Conn Smythe, Suzuki. Onneksi ei ollut Pate. Vesna Gustafssoni. Skinner voitti ennen Gustafssonia 2 putkea siis. What? Jack Adams, De La Rovere, Selke Beniers, Lindsay, Richard Matthews, Arturs Matthews. Joo, siinähän ne oli. Okei, hei, kiitti jaksosta. Ja uskomaton jakso. Mulla... Äänikin otti vähän hittiä tänään, mutta oli se arvosta. Hei, ei mitään, ensi viikon keskiviikko jatkuu. Ja vihdoinkin, mä luulen, että tämä Pittsburgh Penguins franchise, niin me saadaan kyllä huikeat viikat 3 kautta. Hughesin takia, McAvoyn takia, me ollaan saatu nyt voittava joukkue. Ja kun ne kaikki palaset loksahtaa, niin me voitetaan se Stanley Cup. Se oli mahdollista tälläkin kaudella, mutta ei tullut. Alright, hei. Ei mitään. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Striimei taas torstaina ja perjantaina. Ja sitten... Ei, sunnuntai. Alright, palataan. Kiitti. Jammer.